Hyvää huomenta arvoisat katsojat. Ops, äänet oli päällä. Hyvää huomenta ja mukavaa perjantai-aamua. Putsasin tuossa rillit ja periaatteessa mun juomalasi jäi pois. Huomenta Petri Hourulo. Katsotaan toimiiko tämä. Miten tämä lähti nyt pyörittää tässä? Mä käyn hakemassa juomalasi. Mä en viitti suoraan pullosta ottaa. No niin. Oi. Huomenta vaan Eetu. Mukavaa perjantai-aamua. Avataan tässä. Hei muuten, nyt on saatu tukka kynittyä ja parta. On jotain edistystä nyt tapahtunut. Ei tämä nyt paremmaksi ole muuttunut, mutta kuitenkin muuttuuko ihminen ja mihin suuntaan käy huomispäivän tie. Eli sihi Coca-Cola, ei Coca-Cola vaan sihi Cola. Tällä lähdetään tänä aamuun. Toki mä oon kahvia tuossa juonut, mutta noin vähän. Onko se nyt parempi vai huonompi? En tiedä. Ai niin, toi meni toi johto tuonne. Noin. Nyt pitäisi kaikki olla Gondiksessa. Joo. Katsotaan, että olihan uutinen aamusta, nyt on vaarasta syö sianlihaa kuin vaarallinen bakteeri. Ai niin, totuus oli, että se oli villisijoissa. Niin. Mutta Katja, kiusataan sua aamusta ensin. Mä kiusasin äsken tekoälyä ja liittyy tähän samaan aiheeseen. Eli tuollahan nyt Espanjassa oli uutinen Espanjasta, että siellä on Marokosta tullut näitä maahan tunkeutujia tai yrittäjiä tullut sankoin laumoin Espanjan puolella. Ja siellä oli jo joku perussuomalainen nainen on yrittänyt ottaa irtopisteitä tässä kertomalla, että tässä se vapaa maahanmuuttopolitiikka näkyy hyvin. Eli kyllä oli niin typerä kommentti semmoiset blondi perussuomalaiselta. Eli kannattaisi nyt vähän perehtyä hänenkin näihin taustoihin ensin. Joo, ja sehän ei ole Espanjassa sinänsä, vaan se on tuolla Marokon puolella se Seltta. Eli se on niin kuin Espanjan hallinnossa oleva osa Marokosta, tämä Seltta. Eli se on siis Afrikan mantereella tapahtuva juttu. Ja siellä on ennenkin ollut sitä rynnäkköä, ne yrittää sitä kautta Espanjaa, mutta se, että perussuomalainen nainen tarttuu tähän, että johtuu löysästä maahanmuuttopolitiikasta, mitä ei siellä kyllä todellakaan ole. Ja se, että siellä on paine niin kova Afrikasta Espanjaan, se on ihan eri mittasuhteet kuin jossain Suomessa. Jotkut tuli polkupyörillä tuolla, niin nämä pääsee sinne se on semmoinen niemeke, niin sinnehän pääsee uimalla ja kanootilla ja ties millä. Eli tämä oli se juttu, niin kuin, mitä perussuomalaisten muija yritti ottaa siitä irtopisteitä. Ja mun mielestä se oli niin naurettavaa, että kaikki konstit käytetään. Mitäs Katja, sä oot mieltä siitä? Oliko vähän irtopisteiden ottamista? Eli se ei ole Espanjan mantereella, vaan Afrikan puolella oleva Seltta, mikä kuuluu Espanjalle kuitenkin. Ja turvapaikkaa hakee. Katja sanoi, oli joo. Niin, poliitikot käyttää kaikki. Se pitää kyllä äänestäjä aika tyhmänä, että kyllä äänestäjä osaa heti vetää tähän yhteläisyyteen. Eihän se liity millään tavalla tähän niin sanottuun liian löysään maahanmuuttopolitiikkaan. Kun ne tulee rajan yli ja vettä pitkin, niin kiinnihän on kuitenkin kaikki otettu, mutta siellä on ne vastaanottokeskukset on täyttyneet, niitä tuli niin paljon kerralla.
Ja sehän se on aina niillä taktiikalla, että paljon kun tulee kerralla, niin paine on niin kova, että joku aina pääsee sitten kuitenkin läpi seuloista. Sehän se on se juttu. Ja mä tekoälyn kanssa tästä kinastelin tänään ja mä kysyin, että mikä siinä on nyt syy, että sieltä marokkolaisiin niin paljon rynni selttaa, niin tekoäly yritti mulle ensin väittää, että nehän ei ole marokkolaisia, että ympäri Afrikkaa tulee porukka. Mä sanoin, että älä nyt Tiitti mun kanssa väittää, että nämähän nyt ulkonäöstä, ketkä on marokkolaisia ja ketkä on muualta. Niin sitten se rupesi sanomaan etnistä taustaa ja pystyi ulkonäön perusteella niin päättelemään. Sitten mä sanoisin, että no jos henkilöt näyttävät marokkolaisilta ja tulevat marokkolaista, niin eikö olettaa voi, että ne on marokkolaisia. Niin sanoin, että no ei voi 100%, no en mä ole 100% puhunutkaan, mutta suurin osa niistä oli. Kyllä se myönsi sitten, että kyllä ne on marokkolaisia, jotka on työttömyyttä lähtenyt pakoon ja vastaavia juttuja. Eli tekoälykin yritti kääntää tuonne, että se on niin kuin ympäri Afrikkaa oleva ilmiö. Toi Marokko on meno tällä hetkellä, tai siis tuonne Espanjaan meno Marokossa tällä hetkellä, mutta toki onhan siellä sitä muualtakin tulijoita ja niin edespäin, mutta tämä oli nyt ihan selvästi marokkolaisten rynnäkkö. Tuoppilaiset maailmaan tapahtuu vähän semmoisia isoja uutisointia, mitä ei käytä poliittisiin tarkoitusperiin. Joo, mutta kyllä tuon naiselta oli huono. No se sai nyt julkisuutta siitä sitten. Täällä käynyt helvetti tommosia vaan äänestä, kun sanoisin näin. Kattisa muuten tosiaan vastaustokeskusta on tärkeää. Joo. Kyllä. Suomessahan ne vastaanottokeskukset oli semmoisia, että niillä oli pyöröovet niissä. Muut laitettiin ovet, mutta ne oli pyöröovet, että pääsi pyöriin edestakaisin. Joo. Mutta se, että mua omalla tavallaan siis näissä, jos näihin asioihin oikeasti paneuduttaisiin, se olisi vähän hankalaa, koska täällä on aina sitten, että ihmiset omia etujaan ajaa näissäkin, vaikka olisi miten tiukka tilanne. Maailma vaan on tämmöinen. Tekoälykin oli selkeästi, ei halunnut hyväksyä sitä, että marokkolaiset halusivat mennä Espanjaan. Ne ei millään halunnut hyväksyä, mutta kyllä se myönsi sitten lopulta, että olen oikeassa. Minä syytin jopa tekoälyn rasistiseksi, kun se rupesi väittämään asiaa, että ihmistä ei voi ulkonäkö, etnisen taustaa ei voi tietää ulkonäön perusteella, mutta kyllä se nyt aika pitkälle voi, ei 100%, mutta aika pitkälle pystyy päättelemään. Eli kyllä sen pystyy päättelemään, jos ihminen tulee rajan yli, että tuleeko se Marokosta vai tuleeko se esimerkiksi Kongosta, niin kyllä sen pystyy aika hyvin päättelemään. Mutta toisaalta ei 100%, näin mä sanoin kyllä tekoälyllekin. Ai Peterson, täällä kai ne tumppas kerrostaloihin asumaan ne pakolaiset. Joo, mutta nythän ne on soluttautunut Kemin ne asukkaisiin. Eikä ne enää siellä kerrostaloissa asustele. Suomeenhan ne kai jäi sitten, vai jäikö, en tiedä. Ukrainalaisia kai aika paljon tuli, mutta ei niistäkään enää puhuttu mitään. Nythän on ollut paljon pulaa näistä marjanpoimijoista. Onko ne ukrainalaiset mennyt sinne sitten? Kaattiset asiasta toiseen, näitkö sen kouluhomman? Nyt yritetään suomalaisilla lapsilla laittaa kouluttamaan ulkomaalaisia. En ole kyllä semmoista nähnyt vielä. Mulla oli tuossa vaan niinku telkkari auki, niin tuossa oli joku uutinen tuli niin tuosta, että tuonne Espanjaan on tullut tuonne, tai tuonne Selttan saari, tai Niemekkeen. Petesa on varmaan suurin osa lähtenyt Helsinkiin tai jonnekin muuhun. Huomaatko Pete muuten, miten hyvä taktiikka Kemillä on? Se ottaa pakolaisia kämpät täyteen ja saa 2 vuotta tukea niistä. Ja sitten ne lähtee muiden riesaksi sen jälkeen, kun tuet loppuu. Eli Kemillä on oiva taktiikka. Eli pitäisi näkyä nyt Kemin taloudessakin sitten tämä pakolaisten hyödyntäminen. Monethan kunnat teki silloin niin, että ne otti pakolaisia 2 vuotta, oli kai se raha, kun niissä maksettiin tukia ja sitten ne jollain tavalla työnnettiin muiden kuntien riesaksi. Helsinki ja Tampere ja Turku on tämmöisiä niin kuin roskalaatikoita siinä asiassa. Enkä tarkoita, että roskalaatikot tätä ihmisjuttua, vaan mä tarkoitan sitä, että otetaan johonkin
johonkin ja sitten työnnetään muiden. No voihan niistä jollekin iloakin olla tietysti, mutta kuitenkin tämä on tämä nykypäivä. Oikeasti se on epärehellistä tämä maahanmuuttopolitiikka kaikilta osin. Eli siinä ei kyllä edes ajatella pakolaisten etua, että siinä on vain edunsaajia ja muita. Katja sanoo, Vantaa ja Espoo myös. Niin, kyllä vaan joo. Mutta jos inhimillistä se maahanmuuttopolitiikka, että oikeasti mentäisiin ihminen edellä, niin se olisi ihan erilaista kyllä. Ja sitten pääasia on, että ihmisiä autettaisiin siellä maassa, missä ne asuu. Se olisi se juttu. Tuossa muuten oli puhetta tuosta perussuomalaisesta vielä, niin sanotaan, että ne on paljon tästä kehitysavusta haluaa poistaa rahaa. Ja omalla tavallaan siinä on 2 pointtia. Eli jos mietitään kehitysapua, tai voi olla enemmänkin pointteja, mutta mulle tulee 2 mieleen. Niin toinen on se tietysti, että nykyisellään tuo kehitysapu menee siellä sotimiseen ja muuhun tämmöisiin, että se menee täysin hyödyttömästi. Eli silloin se rahan työntäminen on siinä tosi typerää. Mutta jos tuo kehitysapu tehtäisiin oikeasti, eli sitä rahaa valvottaisiin siellä, eli jos annetaan kehitysapua tonne, niin se työllistäisi paikallisia, tulisi kaivoja ja niin edespäin. Niin silloin se olisi ihan ok. Mutta nykyisellähän tuo kehitysapu menee vain rikkaille ja sotimiseen. Et silloin se on sellainen niin kuin nimike, että on annettu kehitysapu. Eli tämä on se ongelma, mitä kukaan ei edes tiedä, tästä puhu mitään. Eli se kehitysapu pitäisi kohdentaa siltä tavalla, että se oikeasti menisi siihen kehitysapuun. Nythän se ei kyllä mene. Eli ei se ole ratkaisu sitten sekään, että pistetään poikki kehitysavut. Jos joka maa pistää poikki kehitysavut, niin sitten näiden maahantulijoiden määrä lisääntyy aika hurjasti. Taisi olet mukava perjantai, hyvää nimipäivä Elena ja Helena. Kiva kuulla, että rautarunnari on voimissa. Joo, tässä oli pari päivää, oli semmoista, sanotaanko, hieman himmeämpää päivää, mutta kyllä tässä ihan hyvin nyt on mennyt, ei tässä mitään. En tiedä mikä pöpö oli tai mikä, että tuossa pari päivää sitten. Vieläkin on tämä silmä, kun näette, niin pikkasen vielä on turvoksissa, mutta ei pahasti. Pikkuhiljaa. Katja sanoi, että se kehitysapu menee heimopäällikköön ja YKlle. Atte Kaleva tunnusti, että suuri osa menee YKlle. No näinhän se on. Sitä mä just sanoin, että sehän se ongelma on. Itse kehitysapu ei niinkään, vaan sen kohdentaminen. Olisi hyvä, kun tämä Teemu Keskisarja puhuisi siitäkin vähän. Ja niin edespäin. Mutta liikaahan sinne tietysti työnnetään rahaa. Ja kyllä Suomella rahaa onko sitten syönnetään joka paikka. Siis ajatelkaa niin kauan, kun mä oon elänyt, niin aina sanottu, että nyt tässä tilanteessa, nyt tämänhetkisessä tilanteessa ei voi sijoittaa siihen eikä tähän. Aina on sanottu näin. Nyt on niin huono tilanne taloudessa. Silti Suomessa on rakennettu kaiken näköistä ja tehty ja rahaa työnnetty ulkomaille, minkä kerkee. Jopa huutokauppa keisari käytti samaa sanontaa, että tänä päivänä ei voi näistä maksaa niin paljon. Se on sanonut myös niin kauan sen, kun se on pitänyt putiikkiinsa. Joo. Ja yrityksillä on tänä päivänä niin huono tilanne, ei voi korottaa palkkoja. Sitäkin on sanottu 70-luvulta asti. No silloin mä oon töissä ollut ekan kerran, en mä sen aikaisemmasta tiedä, mutta sitä ei sanottu silloinkin, että nykyisessä taloudellisessa tilanteessa ei ole varaa korottaa palkkoja. Se on ollut 70-luvulta jo. Sama fraasi. Morjesta vaan Penakurri. Hyvää huomenta. Mites Timelessi meinaa perjantai käyttää, et kai meinaa alkoholin kanssa länträtä? Se ei kyllä sullekaan oikeasti sovi varmaan, mä epäilen vähän näin. Katja sanoi, niin jos itse olisin poliittinen, niin YK ja kaikki järjestön hanat kiinni niin kauan kuin rahaa ei ole. Mutta Katja periaatteessa ei toimi näin, koska sitä rahaa ei koskaan ole.
Eli kun meillä on poliittiset päättäjät, niin rahaa ei ole koskaan. Eli näin on vaan juttu. Eli ei ole semmoista poliittista järjestelmää, jotka sanoo, nyt on kivasti rahaa, nyt ruvetaan laittaa asioita kuntoon. Niin semmoista ei tapahdu koskaan. Se on näitä Mun mielestä hauskaa muuten tuon tekoälyn kanssa, kun mä sen kanssa juttelin aamusta taas, niin mä sanoin sille muutaman kerran, että ymmärrän, että olet turhautunut. Mä käytin samaa taktiikkaa. Se yrittää mulle työntää sitten, ja mä muista mitä mä kysyn, niin yritti terveysohjeita antaa taas. On tuossa tekoälyssä kyllä paljon vielä kehittämistä. Että se ei kuuntele oikein niin kuin vielä. Se on liikaa ohjelmoitu ja sillä on määrätyt asenteet. Tuopponen sanoi, että SDP:n teema oli viime vaalikauden rahaa on. Onko ne? Tekoäly, mä sanoin tekoäly, että sä selvästi kiukuttelet, että olet paha tuulella aamusta. Hänelle ei ole tunteita. Mä sanoin, että no hyvin se näkyy tässä kuitenkin, että sä otat nokkis koko ajan. Sitten se rupesi käänsi sen toistepäin, että hyvää, mukavaa päivää sulle ja iloista päivää, ties mitä, mä sanoin, bla bla bla. Eli se käänsi sen sillä tavalla, että kysytään tekoäly tämmöinen juttu. Sanoppa tekoäly, kukko, muttei kana. Kukko. Oho, sähän et mennyt tähän halpaan. Tarkkana pitää olla. Joo. Tämä on itselleen sellainen heinä- ja puja-allergia huippu, että joutuu ottaa lääkkeet käyttöön, Levojettia 5 minuuttia heti, 20 taas on helppo haistella. Joo, toi pujo aiheuttaa. Sitten oli joku toinen saman tyylinen kasvi, mikä on nyt huipussaan, niin niitä on kahden allergeenin taktiikalla menee luonto tällä hetkellä. Ja mä otin suihketta, tuommoista allergiasuihketta, niin mä sain siitä allergisen reaktion. Meni silmät umpeen. Eli aika mielenkiintoista kyllä. Mutta pujo ja joku toinen. Kyllä, katsotaan tämmöinen. Sanoppa R:n kierrän orren ympäri S:n pistän taskuun. Tärrän kierrän orren ympäri S:n pisteen taskuun. Väärin. R:n kierrän orren ympäri. Pyydän anteeksi. Mitä tarkoitit tai miten lause pitäisi sanoa? R:n kierrän orren ympäri S:n pistän taskuun. Kiitos korjauksesta. Tuo on se oikea kielenkääntäjä. No sano se. R:n kierrän orren ympäri S:n pistän taskuun. No niin, onnistuhan se. Kyllä vain. No koita sanoa tämä. Epäjärjestelmällistyttämättömyyden länsäkään. Mä itsekin. Epäjärjestelmällistyttämättömyys. Epäjärjestelmällistyttämättömyyden lännännekään. Epäjärjestelmällistyttämättömyydellä. Ei vaan lännännekään tuli loppuun. Lännennekään. Epäjärjestelmällistyttämättömyyden lännännekään. Epäjärjestelmällistyttämättömyyden kannalta. Et osaa tätä kyllä sanoa. Anna tulla. Epäjärjestelmällistyttämättömyyden lännännekään. Epäjärjestelmällistyttämättömyyden ongelma. Ei, vaan epäjärjestelmällistyttämättömyyden lännännekään. Epäjärjestelmällistä yrittämättömyyden lumentamista. Sä et osaa tätä sanaa siis sanoa.
Epäjärjestelmällistyttämättömyydellänsä käänkö? Haasta minut pidemmällä versiolla. Ei, vaan tuohon tulee länsäkään, tulee lännännekään loppu, eli monikkomuoto. Epäjärjestelmällistyttämättömyydellännekään. No nyt meni jo aika lähelle. Melkein lasketaan. Anna seuraava haaste. Se sanot, melkein lasketaan oikein. No. Hauska tekoille välillä. Kyllä se saa hyvällekin tuuleen, vaikka väliin se turhautuu. Taisi, että nuo tabletit on parempi ainakin mulle. Itse pidän tekoäly työkaluna. En oleta sitä paljon, olen ymmärrän, että tekoäly inhimillistetään. Katso, se on leikki. Se on, jos sä mietit, kun säkin oot pentuna, niin sulla on ollut semmoinen käpy, mihin sä oot tikkuja työnnä ja luullut, että se on lehmä. Niin tämä on vähän sama juttu tai tämä tekoäly, että siihen pitää tikkuja työntää välillä, niin siitä saa vähän enemmän irti. Pelkkä käpyhän on aika tylsä. Mutta no jotkut tyytyy pelkkään käpyynkin, ei siinä mitään, mutta sehän on kyllä leikkikalu omalla tavallaan, toi tekoäly. Mä itse käytän sitä hyödykseni, esimerkiksi mä suunnittelen kaavakkeita, tai sitten mä teen nämä alkukuvakkeet näihin lähetyksiin, siihen saan edukseen. Ja jossain muissakin asioissa. Eilen se kyllä ajatti 20 kilometriä ylimääräistä toi tekoäly. Se neuvopaikkaa, mikä oli kesälomalla, no tätä ei voi pistää tekoälyn piikkiin. Ei se voi tietää, jos ei päivitetä nettiin, mutta sitten se neuvoi toisen paikan, mikä piti olla tuon Sarankulman lähellä, ja sitten se meni tuonne Pirkkalan Vaittiin, ja viime metreillä sitten kysyi, että olet varma, että täällä on tätä palvelua, niin sen mielestä sitten ei olekaan sitä palvelua, olen pahoillani. Eli se ajatti mut ihan päin helvettiin. Eli se on aika välillä tuo tekoäly, kun se sanoo esimerkiksi tuosta, jos kysyy Sarankulman läheltä jotain, niin tai siis jos etit vaikka Lahdesjärveltä jotain, niin se Sarankulman lähellä löytyy, niin se tarkoittaa silloin, että se voi olla ihan missä vaan. Voi mun mielestä Sarankulman kupeessa ei ole Vaitti kyllä, jos tiedätte vähänkin Pirkkala. Ei kyllä ole todellakaan kupeessa. Mutta joo, se ajattaa kyllä vähän ihmereittejä välillä. Ja nuo lounaslistat on vaikeita, sitä ollaan tässä aikaisemminkin sanottu, että nuo lounaslistat väittää, ettei se löydä niitä ja sitten se kuitenkin löytää ne, että tekoäly on vähän laiska mun mielestä. Eli kuten Katja sanoi, niin tekoäly hakee omasta muististaan monta kertaa ennen kuin se suostuu sitten niin kuin googlettamaan. Tämä on kyllä mielenkiintoista. Mutta kyllä tämä niin kuin monet asiat nykypäivänä, kun menee tuon tekoälyn kautta ja muuten, niin kyllä ne on mennyt haastavissa. Se on kyllä ihan selvä. Tai että ymmärrän kyllä, mitä haluat. Käytä tekoäly varsin viisaasti. Olen pahoillani, jos ymmärrät sanan moitteena. Väittelyssä tekoälyssä on hauskaa. Niin se on ajanvietettä. Se on semmoista ajanvietettä. Katja sanoi, niinpä sille pitää olla ilkeä, niin se hakee oikeat tiedot. Joo, se on kyllä kumma. Kuuko sanoi, että Fantasu peruttu, Kuuko voitti. Nyt jos lopeta Kuuko aamusti riippääminen, nyt näyttää jo huolestuttavalta. Mutta katsotaan, millä sijoitukseen Kuuko oot. Et sähän voit olla, että sä olet nyt alkuunsa jopa päässyt 10 joukkoon, olisiko näin? Onkohan mä liian optimistinen nyt? Eli täällä on tällä hetkellä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 joukkuetta ja QK on siellä 11 tällä hetkellä, virallinen tulos. Eli laitetaan tuohon linkki, jos joku haluaa vielä liittyä tähän, niin Premier Fantasy Liigaan.
Tuosta pannaan linkki, niin pääsee liittyy siihen mukaan vielä. Ensin pitää toki luoda joukkue tuonne Premier Fantasy ja selkeä liittyä liigaan tai potkupallosarjaan. Katja pistää joukkueen vasta samana päivänä, kun kisat alkaa. Joo, en mäkään vielä. Mulla on siis mä tein siis tuolla tekoälyllä, mikä se nyt on no, miten se nyt sanotaan? No autovalinta. Automaattisesti valitsin joukkueen ja nyt mä oon vähän sitä muutellut ja räknännyt, mutta katsotaan nyt pitääkö sitä vielä paljon räknää. Mutta mun mielestä nyt näyttää, Katja, että mulla on niin täydellinen joukkue, että voiko sitä enää paljon muutella. Mä jonkun verran muuttelin sitä ja mun mielestä se näyttää hyvin vahvalta joukkueelta nyt. Jos se ihan Ylikylä joukkueelta. Jumalauta muuten, Ylikylästä tuli mieleen, että tänäänhän alkaa Teivossa kuninkuusravi. Ja mä katsoin tuossa, että lauantain lippu olisi 50 ja sunnuntaina 53. Mutta sitten mä rupesin miettimään sitä, että jaksaks mä lähteä sinne ruuhkaan ja muuhun. Että mä en tiedä, onko mitään poltetta, kun en oikeastaan pelaa hevosia, niin mitä mä siellä sitten tekisin. Toki siellä on ai niin, PT, liityppä nyt Premier Fantasy Liigaan. Joo, nythän siinä on linkit ja kaikki. Katja voi opastaa sut alkuun. Kuukausi viikonloppuja sohvalla sai taas nukkua perkele. Sehän on miehen paras paikka toi sohva, eikä siinä mitään valittamista. Katja Pete voi ensikertalaisen voittaa meidät. Tuopponen on paljon hyvin hevosia ja tasaisia lähtöjä ilman muuta raveihin. Mutta Tuopponen on vähän sillä tavalla, kun mä en ole seurannut noita raveja niin ollenkaan. Mä katsoin, tuossa tuli telkkarissa joku urheiluruutu tai muuta. Niin siellä esiteltiin jotain Suomen hevosta, joka on jäämässä niin eläkkeelle, että viimeisen kisat, niin mä en olisi kuullut ton hevosen nimeä, vaikka ilmeisesti monta vuotta on ollut kisoissa mukana. Korva teki oma toimi maitokahvi, mutta unohdin jääkaappi. Sekin vielä. Miten susta Ari Korva on noin pihi tullut, että maksas yhtä 30 maksaa, että rupeat sen. Sä oot varmaan käyttänyt sit vielä jotain sinistä maitoa. Ai. Täysmaitoa, Ari Korva, sinne pitää laittaa. Ja mitenhän se sulla se kylmä kahvi? Sä oot ilmeisesti normikahvia sinne kaatanut. Tuopponen, saat pelureille paljon bonusrahaa tyrkyllä. Joo, mutta kun mä en ole peluri, niin en mä oikein pysty hyödyntämään. Kun mulla on Tuopponen raveissa semmoinen ongelma, kun ei tiedetä eikä osata. Eli se on omalla tavallaan mulla, jos tuo raveissa käytiin, vanhoja tuttuja voisi käydä moikkaa. Mulla on paljon tuttuja tuo ravipiireissä. Niin voisi käydä moikkaamassa ja syödä se rillimakkara. Siinä olisi melkein on se vähän kallis lysti 50 siitä. Toki voisi siellä nähdä hevosten hyviä juoksuja, mutta kun ei ole sitä pelijuttua siinä, niin se pudottaa sen yhden osan siinä pois. Taimella sanoi, että Petri voisi olla hyvinkin potentiaalinen yllättäjä. Ai Pete voisi olla niin sanottu musta hevonen. Tuoppanasti joo, nykyään voi Suomen hevosten valtakaudet olla lyhyempi, se on kyllä harmi homma. Korva sanoi, että täysmaito ja normi Nescafé. No niin, hyvä. Hyvä Ari Korva, täysmaidosta me ei luovuta. Kuinka olet Kemissä, jos olet nykyään muuta kuin futsalia pelata? Vai saatana, Korva sanoi, että nyt oli kyllä ykkösmaito, käsi pystyy virheen merkiksi. Hyi. Häpiä, Ari Korva. Älä lähde noihin suvakkiin juomiin. Juot vaan täysmaitoa, niin kuin me kaikki varttuneet herrasmiehet teemme. Tuossa oli nyt uutinen muuten. Mähän olen siis käyttänyt aspiriinia ihan pennusta asti. Disperiini se oli silloin, kun se oli puskuroitu aspiriini. Taitaa disperiini vieläkin olla, mutta se on kalliimpi. Eli tämä aspiriini on tämän köyhän ihmisen versio.
Niin mähän otan aina välillä aspiriinia, olen ottanut vuosikaudet. Ja nyt on todettu taas jossain tutkimuksessa, että aspiriini jopa ehkäisee syöpää. Ja toi uutisointi sinänsä on vähän huono. Jos te mietitte, että on uutisoitu sillä tavalla jossain tutkimuksessa, että aspiriini ehkäisee syöpää. No, mitä tekee aikalaiset? Ne ryntää apteekkiin ja yrittää ostaa paljon aspiriinia. Sitten tämmöinen normikäyttäjä, joka käyttää sitä normisti ja viisaasti, niin sitten kun meidät hakee aspiriini, joudut heti kuulusteluihin, että mihin tätä nyt käytät. Voi saatana. Joo, aikalaiset on vähän semmoisia, ne ryntää sitten ostaa ja syö sitä liikaa. Täysmaito ja kookosmaito on molemmat parasta luustolle. Ei ole kookosmaito, siinä on sitä vääränlaista rasvaa. Älä juo kookosmaitoa, se ei ole kotimaista, se on ekologisesti siis maapalloa kuormittava. Lisäksi on ihmisen terveydelle vaarallinen tämä kookosmaito. Korva sanoo, että jokaisesta aspiriinista jää jälki vatsalaukkuun, mutta jos syö disperiini, Ari Korva, mitä sitten sanoo? Kuuko kysyy, että kuka sen kookospähkinän rikkoo? Niin, taimesi siellä aamusta, kuinka saisin rikki kookospähkinän. Katsotaan, niin aspiriini auttaa, ettei tule verentukoksi. Joo, aspiriini on mun mielestä parhaita särkylääkkeitä, että näitä purana ja tämmöisiä, niin en mä ole niihin innostunut ollenkaan. Et jos mulla on joku paikka kipiä, niin kyllä mä yleensä aspiriinilla on selvinnyt. Tuopponen sanoo, että onko herkkävatsaiset kokeillut A2-maitoa, toimiiko? No joo, nyt jos puhutaan siis nimenomaan, kun meitä varoitetaan koko ajan liian käsitellystä ruoasta, niin kyllä se sama homma on liian käsitellyn maidon kanssakin. Mutta minä olen sitä mieltä, mutta miettikää, tämä on ainoastaan tämmöinen nettifilosofi juttu, niin mä sanon tämmöisen jutun, että mitä mun piti sanoa? Nettifilosofi. Nyt mä unohdin, mitä mun piti sanoa. Mä näin tuon Peten aspiriinilla vatsa kipeäksi juttu. Mitähän mun piti sanoa? Jotain helvetin viisasta se kuitenkin oli. Aspiriini vai No kyllä Pete, no joo, jollekin käy aspiriini, mutta disperiini käy Pete. Se on puskuroitu, ei ärsytä vatsaa. Katisalta kookospähkinä on aika hurja, ei sitä noin vaan rikota, Suomeen tuodaan niitä kovia. Ja Kuuko sanoo, että Katjalla kovat mielessä ne aamusta. Peterson disperiini kävisi kyllä. Tämä mun piti sanoa, vitsi kun mä unohdin. Niin, se piti sanoa kotifilosofi tässä, kun ihmiselle siis koulussa jo työnnetään rasvatonta maitoa. Silloin kun mä olin 60-luvulla Pohjanmaalla, 60-luvun Pohjanmaalla, niin siellä sieltä maito lähti meijeriin ja sieltä tuotiin kurri takaisin ja juotettiin sioille. Ja tämä on ihan faktaa. Sijat sitä joi aikoinaan. Niin mä mietin vaan, kun maidosta poistetaan rasva, niin se ei välttämättä sovellu enää ihmisen juomaksi. Eli kyllä maidossa pitää olla määrättömän rasvaa, että elimistö sen pystyy käsittelemään. Niin älkää juoko rasvattomia maitoja. Et kai sä Pete vaan kanssa juo rasvatonta maitoa ja sinistä maitoa. Ei se ihme, jos maha on kipeä. Voi kihtikin johtua siitä. Taisoit matkalle maailmalle kolaus kookuspalvelun alalta lähti taju. Niin, miettikää, kun kuitenkin on tämä vanhan kansan jutut on kyllä aika tehokkaita. Ja joo, en mä mitään kamferin tippoja tietenkään ottaisi, mutta kuitenkin. Oudella sanoo, että kyllä se Pete juo vain punaista maitoa. Jumalauta, ollaan me kaikki. Ari Korva nyt sortu, mutta ehkä Ari Korva tulee takaisin ruotuun. Että voihan sitä joskus vähän Ari Korva lipsahtaa, kun kentän reunalla seilaa, mutta mites Katja? Katjahan on muuten niin tämä sovinisti. Niin Katja luulisi kyllä juomaan punaista maitoa kanssa. Eikä Katja ole sortunut näihin kurreihin.
Kuinka kysyt, että aletaan grillaan, kun kello on yli 8? Kati laittaa punaista maitoa ruokaa, mutta mitä sä juot, Katja? Taimessa on AP-piimää tulee, kun lehmät vanhenee. Korvasanat 1 oli -60%, erehdyin köyhänä. Onko tuossa mitään todellista säästöä oikeasti, jos miettii? Mulla on ainakin se, kun mä oon köyhä, niin mä ostan harvemmin maitoa. Niin siinä on isompi säästö, kun ostaa noita laputettuja tuotteita. Se on monessa muuskin asioissa. Se ostaa silloin harvemmin kuin rahaa, niin se säästö on moninkertainen. Kuuko pisti yläpeukku AP-piimälle. Katja sanoi, että juo vissyä ja vettä, ei mitään maitoa, se on vauvojen ja vasikoiden ruoka. Mutta mehän ollaan, Katja, me ukot kaikki niin kuin aikuisvauvoja täällä, että meillähän se hyväksytään. Kyllä, mä oon ihan aikuisvauva, mä juon ainakin maitoa. Siitäkö se johtuu? Pete. Ai niin, Pete juo sitä, niin kuin Pete kertoikin, että sillä on punaista maitoa. Kuinka sä ei voi ainakaan maitoparaksi haukkua Katjaa? Pete teki plättyjä ja kului taas punaista maitoa. Katja sanoi, tisseistä voi juoda. Niin. Miten Sarikorva perjantai-päivät, meinaatko illalla lähtehti seuraa, että pääset testaamaan, että vieläkö tisseistä saa herustettua maitoa vai herutettua? Korva pistää ruokaan kermoon. Joo, se on paljon, puhutaan käsitellystä ruoasta, mutta Kati laittaa asiaton kommentti, sori siitä. Niin, nyt kun puhutaan tästä käsitellystä ruoasta, kyllä makkara on miehen paras ruoka, se vaan on. Vai mitä, Kuuko? Ei makkarasta ruoka parane. Se on aina valmiina, sitä voi syödä kylmänä, kuumana ja niin edespäin. Et jos sitä on joutunut vähän käsittelemään, niin se hyväksytään, mutta kyllähän maitoa käsitellään. Miettikää meidän kasvisruokia, nehän vasta käsiteltyjä onkin ja työnnetään kaikkea roskaa sisään. Eli kasvisruuat, niin kaikki, niin niissä vasta on käsittelyaineita ja makeutusaineita, ties mitä. Eli nehän on elimistölle erittäin vahingollisia. Korva-Ari ei ole tissimies, ei vaikuta jutut. Onko se sitten niinku persemies? Onko nämä ne vaihtoehdot? Jotkuhan saattaa olla muuten jalkamiehiäkin, niin sanotusti. Eli tykkää katsella naisten jalkoja ja Pete sanoo, että höpö Ari. Niin Ari siis valehtelee täällä törkeästi aamusta. Ari ja tekoäly. Siinä on pahimmat aamuvalehtelijat tänään. Kumpi on sitten pahempi? Taimilaiset perse, Ari. Kuuko sä oot jalkamies? Joo. Niin. Siinä on erilaisia Korva laitat perseharska. niin, tulihan se sieltä. Ai saat. Joo. Mä kattelin muuten tuossa netistä, niin tuossa aamulla mä oon kattonut aina välillä semmoista, onko se nyt Siikalatvalta vai mistä se on semmoinen alkoholisoitunut mies, eli Unto. Ja Untohan oli katkolla pari päivää. Mä en tiedä paljonko sen puheessa on totta, kun tuntuu, että pohjoisessa ihmiset valehtelee aika paljon. Eli
Se Lapin-Liisa alkaa jo tuosta varmaan Jyväskylästä ylöspäin, mä luulen näin. Niin joo, se oli siis ollut katkolla niin kokonaiset 2 päivää. Niin valikaton unski, joo, Kuuko tietää. Katkolla ollut 2 päivää. Niin se väitti, että se oli pöllinyt käsidesiä ja vetänyt naamaansa. En tiedä, pitääkö paikkaansa. Voiko noissa katkopaikoissa olla jotain käsidesiä? Onko se mahdollistakaan? En tiedä. Mutta kuitenkin mä mietin, että kun nuo katkoja kun järjestetään, niin eihän niissä oikeastaan mitään järkeä. Jos ihminen pääsee katkolle, niin ainut ajatus se miettii vain, että mistä saisi viinaa. Eli se pitäisi olla varmaan sitten semmoinen skoppihoito niin sanotusti. Ei saisi päästä tupakalle eikä ulos. Kuuko sanoi, että mä tiedän se, joka kuvailee niitä, kyllä ne ihan totta on. Joo. Taimsot siikalat vaan pimeiden paratiisi. Eikö mä mietin yleisesti, että itse untoa niinkään vaan. Ja no joo, omalla tavalla untokin on semmoinen tietysti, kun pääkoppa juotu, niin sitten se puhuu vaan naista. Pitäisi saada kovasti, vaikka on ihan pahasti alkoholisoitunut. Mutta onhan toi säälittävää sinänsä, että toi meidän hoito omalla tavalla on se, että otetaan sairaalaan sisään ja sitten potkaistaan ulos ja sitten vaan jatkuu sama meno. Ehkä siinä paranee kunto, että pystyy ryppään pitemmän aikaa, en tiedä. Katja sanoi, että sairaalastakin poistettiin käsidesistä alkoholi korona-aikaan. Niin eikö tunnu oudolta, että se olisi pystynyt saamaan sieltä? Mä vähän epäilen sitä tarinaa. Koska yleisesti ottaen nämä alkoholistit ei kyllä kovin totta puhu. Onko totta puhuva alkoholisti olemaskaan? Mitäs Taimnes on mieltä? Joo. Mutta joo. Surullista se on, että katsonut tässä muutaman tapauksen. Mulla ei ole tuohon katkoon sinänsä ollut mitään käsitystä. Mä luulin, että se on semmoinen, että sinne mennään ja sieltä ei sitten ole yhteyttä ulkomaailmaa eikä muuta. Eli sehän on saanut mahdollinen katko. Mutta jos sinne saa puhelimet mikä ja tupakat mukaan ja pääsee vielä jopa ulos kävelemään, niin se on vähän ongelmatiivista. Mutta 2 päivää katkolla sitten ja takaisin ryppäämään, niin kyllä se viinalla on kova voima. Sillä on kyllä kova voima. Kyllä mä itse ainakin ajattelisin, että jos olisi niin paha alkoholiongelma ja pääsisi katkolle, niin kyllä mä siellä ainakin söisin hyvin ja yrittäisin kuntouttaa itseäni, enkä miettiä vaan, että mistä saa taas viinaa. Mutta mähän en ole alkoholisti, mä en osaa sitä ajatusta miettiä. Että mikä se on sitten, että sillä niin kova voima on sillä alkoholilla. Ei se olisi kivaa niin olla ihan ympäri kännis koko ajan. Kuuko sä eikö se kehunut, että hyvät ruuat ainakin? Niin, mutta sehän voi olla Kuuko siis, että mitä se ruoan taso sitten on semmoiselle, joka ei ole valmista ruokaa ja syö mitä saa käteensä, en tiedä. Petri Hoist ennen vanhaan kai se katko kesti kuukauden siis minimissä. Joo, entisaika oli tiukempaa tuo, mutta nykyisinhän tämä on ihan pelleily niin kuin kaikki asiat. Ja totta kai, jos te mietitte, että kunta ottaa jonkun henkilön katkolle, niin jos se livistää sieltä 2 päivän jälkeen, niin kuntahan on tyytyväinen, säästyy rahat ja ne on tehnyt sen, mikä kuuluu tehdä. Eli tämä on tämä juttu, mä luulen näin. Eli tässäkään ei ole se tulos tärkeä, vaan se matkalla oleminen. Tästä tuohon lentää. Joo. Mutta joo, ei tuomita untoa. Unto on viinan vietävänä tai korvikiaineita ja niin edespäin. Se on paha tie kyllä. Musta tuntuu, että siinä tilanteessa se peli on menetetty jo. Katsotaan niin, ja mitä tein, taas on liveä kattonut, niin ei se auta se minnestohoito ja se sitten maksaa. Kuntien 2 päivää ei auta ketään. Niin Minnesota-hoitoa auttaa ja se maksaa. 2 päivän hoitoa ei auta ketään. Ei se auta, ne menee katkolle ja sitten ne saa sen pahan olon pois ja saa ruokaa ja vähän puhtaita vaatteet pestää ja sitten takaisin ensimmäisenä ottaa käsidesi jostain kunnallisesta paikasta. Niin on se kyllä, surullistahan se on, eihän sitä voi muuta sanoa.
Kuukokin on siirretty yöksi sohvalle nukkuun, niin siitä ei ole pitkä matka enää Kuuko ulko-ovelle siitä sohvalta sitten. Ole tarkkana sen viinan kanssa. Kato niin vähän B-vitamiinista saa apteekista. Joo, ne antaa piikkinästä B-vitamiinia, kyllä. Mutta eihän siis alkoholisti hae mitään B-vitamiinia, jos se ryyppää, niin rahat menee siihen. Tupakka muuten on myös semmoinen ongelma, että sehän pitäisi kieltää kokonaan. Mä en tiedä, miksi sitä myydään yleensä. Jos te mietitte esimerkiksi joku lääke, niin kuin ennen oli tuo Septison, mikä auttoi tuommoisiin hiertymiin ja muihin, niin sen myynti kiellettiin, koska se saattoi jollekin aiheuttaa jotain ongelmaa. Ja silti tupakkaa saa myydä joka kaupassa, että on se vähän outoa. Pitäisikö tupakan myynti siirtää muuten Alkoon, ja mitäs mieltä olette? Alkosta pitäisi aina hakea tupakkaa, niin se voisi vähentää kyllä tupakointia. Nythän on helppo, kun pikkukylässäkin lähikauppaan meet, niin saat tupakkaa ostettua, mutta ajattelen, kun sen joutuisi hakemaan Alkosta. No toki siinä voisi tarttua sitten jotain muuta mukaan, mutta se on taas toinen tarina. Elämä ei ole täydellistä. Katteessa niin saa nähdä, miten tämä EU-savuton 2030 menestyy. Tansat oli kaunis täysi, kun yöllä tykkäsin. Petihoit alkaisi olla alkoissa ruuhkaa sitten. No eikö se ole yrityksen tarkoitus, että on ruuhkaa? Nythän taas jonnekin avattiin toi normaal liike. Niin aamusta asti jonoa siellä edessä. Että mä en ymmärrä näitä aikalaisia. Oikeasti mä en ymmärrä. Mä en vaan ymmärrä yksinkertaisesti. Jos mietitte, että joku normaali aukeaa, mitä on jo monta samassa kaupungissa, niin sinne jonoksi asti porukkaa. Niin eikö sinne nyt kerkeä sitten? Siellä oli avajaistarjouksena, oliko se 51. annettu lahja. Joku oli pettynyt siitäkin. Arvatkaa, miksi se oli pettynyt. Katja, nyt tarkkana. Eli normaalissa annettiin 51. joku pieni lahja. Niin miksi eräs lahjansaaja oli pettynyt, Katja? Tämä on mielenkiintoinen. Tämä kuvastaa aikalaisten ajatusmaailmaa. Taimnesi, sun nyt luulisi tietävän. Eli 50 oli, vai oliko se 10 tai 50 ensimmäistä, niin sai jonkun lahjan, mutta miksi hän oli pettynyt? Taimessa vuodenvaihteessa alkoikin alkaa toimia tuotteita kotiin tuotena, olen yllättynyt. Katja, sä oot meikki ei miellettänyt. Ei Katja, nyt mieti aikalaisia. Miksi oli pettynyt? Tuopponen aika vähän siellä äijää seisoi jonossa suunnattu ihan muille asiakkaille. Joo. Mutta Tuopponen, miksi yksi lahjansaaja oli pettynyt? Katja oli ihan hakoteillä. Mikä aiheutti pettymyksen? Ilmainen lahja, kun jonotti tonne, niin miksi pettyi asiakas? Tämä kuvastaa tätä aikalaisten ajatusmaailmaa. Muistakaa, millaisessa maassa me elämme. Muistakaa tämäkin. Voiko tästä enemmän vihjeitä antaa? Meidän pitäisikö laittaa vielä kahvia tässä? Miettikääpä vastausta, mä pistän kahviin tulemaan. Niin. Eli 50 ensimmäistä sai lahjan ja yksi lahjansaajista pettyi. Miksi hän pettyi? Voihan sä oot enemmänkin pettynyt, mutta varsinkin tämä yksi pääsi julkisuuteen pettymyksellä. Ja Katja ei sitten kohleteta. En mä tiedä löytääkö kohlettaa. Tässä on kyse tekoälyltä. Mitähän se mahtaisi?
Ai, ai. Tuoppaiset ei ollut oikea koko väri tai muuta semmoista. Taimisen mustamies ei halunnut vaaleaa kasvonaamioita. Kyllä te olette ihan pihalle. Muistakaa nyt, millaisessa maassa me eletään. Mehän eletään kateellisten maassa. Mä annan tämmöisen vihjeen. Ettekö te nyt muista, että me eletään kateellisten maassa? Vai oletteko te niin hyväksyneet tämän kateellisen piirteen, että ette huomioi sitä ollenkaan? Eli 50 ensimmäistä sai lahjan ja yksi lahjansaaja oli pettynyt. Petetty nyt tässä. Normaali auki ja 50 ensimmäistä sai lahjan ja yksi lahjansaajista oli pettynyt. Miksi hän pettyi? Ei tämä nyt niin ylivoimaisen vaikea kysymys ole. Ja lopettakaa se googlettaminen ja vastatkaa. Pete nyt ei onneksi googleta, ei Peten koneella pysty samaan aikaan googlettaa kuin Liv. Pete sanoi, että ämpäristä meni sanka poikki. Mutta miten se liittyy kateelliseen suomalaisuuteen toi? Eikä siellä lahjapaketissa varmaan kyllä ämpäreitä ollut. Mä en edes tiedä, mitä niissä lahjapaketeissa oli, eikä se liity siihenkään. Eli se ei liity sinänsä paketin sisältöön ollenkaan. Taimisi miettii taas, että miksi hän tuli tänne aamusta. Että täällä on taas tämmöisiä tarinoita, mistä tulee pää kipeäksi, kun näitä kuuntelee ja höyry nousee korvista. Katja, piti käydä koirille sapuskat, taas ollaan kateellisia. Niin, Katja, kysymys on edelleen voimassa. Pete, että paketti oli pinkki, en tiedä. No mä kerron teille vastauksen, kun tämä oli ylivoimainen kysymys nähtävästi. Taimsot, en saanut päähäsi, että suomalaiset ovat kateellisia, en ymmärrä yskääsi. Mistä olet saanut pääsi, että suomalaiset ovat kateellisia, en ymmärrä yskääsi? Mikä kysymys? No Katja, aukesi normaali kauppa ja 50 ensimmäistä sai ilmaisen lahjan. Minkä takia yksi lahjan saajista pettyi? Eikä sinänsä liity paketin sisältöön edes tämä asia. No sen verran helpotetaan. Eli kaupassa jaettiin 50 ilmaislahjaa, 50 ensimmäiselle ilmaislahjaa. Niin miksi yksi lahjansaaja pettyi? Eikä liity enää edes sen lahjan sisältöön eikä muu. Miksi hän pettyi? Ja tämä kuvastaa aika paljon suomalaisuutta ja näitä aika erikoista, en kyllä ymmärrä. No mä kerron sen, miksi hän pettyi. Eli normaali aukas kaupan ja tarjosi 50 ensimmäiselle lahjapaketin. Ja niin eräs henkilö, joka sai lahjapaketin, pettyi, koska tämä kauppa päättikin jakaa kaikille seuraavillekin lahjapaketin. Eli tässä tulee tämä suomalainen kateus, että kun hän oli itse 50 joukossa, saattoi se määrätä 10 tai 20, otin vain 50 tähän esimerkiksi, niin hän pettyi sen takia, että kauppa päättikin jakaa kaikille, jotka tulivat silloin niin paketin. Niin tämä yksi pettyi sen takia, kun hän oli 50 joukossa ja niin jaettiin sitten muillekin jälkeen tuleville. Oli pahoittanut mielensä. Mites Katja sanot tästä? Eikö tämä kuvasta tätä suomalaista kateutta?
Onko sun keitin henkitoressa? Ei muuten on, se on ihan uuden karheen. Koe ponnistettu suurin piirtein. Muutama 100 kertaa vasta keitetty. Mutta tämähän on siis toi Tokmannin semmoinen pikkukeitin. Tämä maksoi alle 20 tämä keitin. Eli tuossa saa niinku pari kupillista aikaiseksi. Niin se on ihan riittävä määrä. Nytkin tuli vähän liikaa kahvia, mutta se on siis uuden karheen melkein Timeless. Pistäpäs Timeless se kuulolaitteessa patteri, tarkistaisi taas välillä. Siinä on aina ollut vähän heittoa näissä aamulähetyksissä. Nyt otetaan sitä kahvista. Perkeet, täällä on pulja mennyt pitkin pöytää. No minkä perjantai mun piikkiin tai? Oi. Peterson turhaa työtä sitten teki, kun meni ajoissa jonottamaan. Niin, mä en tiedä tekikö se turhaa. Hän sai kuitenkin lahjansa hyvissä ajoin. Että katsotaan, tämä on tämä 100 €, ettei naapuri saisi 50. Taimesi voitti 6 miljoonaa lotossa ja mua juippii, kun muutkin voi voittaa. Ole jopa sulle kateen, kun sinäkin voit voittaa. No joo, en tiedä, mä pelaan oikeastaan noita. Niin. Taimesi on etukäteen jo kateellinen, että saatan voittaa lotossa. Muistakaapa yläpeukut muuten. Taimesi ei ole taas, kun se ärhäkkäinä siellä taas aamusta. Kun hän on eri mieltä jostain. Ei tiedä itsekään, mistä se on eri mieltä, mutta on kuitenkin. Yksi yläpeukku niin menee yli 10. Katso, en mä ainakaan haittaa naapurin kivitalle, että jokainen voi tulonsa mukaan, näin se menee. Niinhän se on juu. Ai niin, mä unohdin ton yhden jutun. Pieni hetki vaan, sano Putkinen. Ei se kyllä niin sanonut, mutta tänään mä unohdin. Tämä piti laittaa kyllä, mutta se jotenkin pääsi unohtaa. Ai Timeless on 2 vaiheella yläpeukun kanssa. No jos on ylimoinen tehtävä sulle se, niin sit sä jätät sen tekemättä. Eihän se sen kummallisempaa Timelessia ole. Tässä kanavalla on se hyvä puoli, että täällä ei ole pakko. Kuinka sä oot kivitellut, ei vituta, mutta isommat hirsitelot kyllä. Vai vitsi. Mä katsoin silloin sitä Sarkkuja Latela, ne teki sitä kämppää sinne Nokialle, niin niiden piti rakentaa hieman isompi laituri, mitä on naapurilla. Niin mä en kyllä sitten tiedä miksi. Mä en oikein logiikkaa kyllä ymmärrä. Että jos mä itse tekisin laiturin, se olisi mahdollisimman pieni, että siinä voisi olla sellainen istumapaikka ja sitten rappuset, että pääsee veteen, mutta miksi rakentaa iso? Siinä on vain enemmän huolehdittavaa ja putsaamista ja muuta. En tiedä. Ja näkeekö se naapuri sieltä, että nyt siellä on isompi laituri? Sehän vaatisi mitan kanssa käy mittaamassa. Vai pitääkö panna ilmoitustaulu seinälle, että meillä on? Mutta ootko sä Kuuko muuten ajatellut sitä, kun sut oli tänään komennettu sohvalle, niin mistä sä tiedät, jos naapurilla on vähän isompi sohva, mahtuu niinku paremmin? Jossain sohvissa on semmoinen istuinpaikka ja sitten siihen saa telineen, mihin voi laittaa juomat ja muut. Semmoisiakin sohvia on nähty. Eli mitäs tähän sanat Kuuko? Et jos sulla on vaan tommoinen Ikean perussohva, niin se ei ole kovin häävi kyllä.
Kuukoselta ei ollut komennettu. Tajusin itse mennä, että jos silmät taas mustan. No on sullakin. On sullakin Kuuko ongelmat. Katja sanoo, että täälläkin isä leikkasi laiturin nyt vaan huimarappusit, vaikka en mä sitä enää tarvii. Niin, isossa laiturissa on enemmän huolehdittavaa ja niin edespäin. Vai voiko se johtua siitä, että mä sen takia puhun näin, kun mulla itsellä ikinä on varaa rakentaa laituria? Siitäkö se johtuu? Onko tämä vaan tämmöistä kateellisen urputusta? En tiedä. Mä en kyllä koe, että mä oon kateellinen, mutta en mä osaa sanoa. Mä en oikeastaan ikinä ollut kateellinen. Eli pimpinpesulaituri. Joo. Katja sanoi, että tuo koiranpentu on 2,5-vuotias, vanhempi koira 8,5. Onko se Katja enää pentu 2,5 vuotta? Eikö se rupea olemaan eikö se ole jo, rupeeko se olemaan keski-ikään lähentelevä koira, että nuoruus jo tuhlattu niin sanotusti, 2,5-vuotias. Toinen on vanhus. Pitäisikö Katja koiran ruokiin saada eläkeläisalennusta, eli noita koirilla, jotka on tietyn iän ylittänyt, niille saisi alennusta koiran ruuista. Toihan olisi hyvä sisäänvetojuttu. Ei ole varmaan kukaan käyttänyt. Saatan pihistää tästä, jos joku haluaa, että koirille, vanhemmille koirille, niin jos sehän tarkoittaa sitä, että ne olisi rekisteröity, niin vanhemmille koirille niin alennusta ruuista. Se olisi kova. Tuonella lautturi on kaikille kateellisuuden katveessa. Kaikelta kateellisuudelta katveessa. Anui uuttera lautta. Anui tuonella lautturi. Seppo sanoo, että ne, jotka tuppaa olemaan ja vakuuttelee suurimpaan ääneen, kuinka eivät ole kateellisia, eivät mistään ole kaikista kateellisimpia. Onko näin, Seppo? En tiedä, en osaa sanoa. Mä nyt otin vaan esille sen, niin oliko se sitten vakuuttelu, mutta mä en oikeasti kyllä ole kateellinen, eikö sitä voi sanoa? Tämä on just suomalainen asiabote, mitä sä et voi kertoa rehellisesti jotain asioita, koska se tarkoittaa silloin, että sä valehtelet, mutta se kuvastaa vaan henkilöä, joka kuuntelee tätä. Hän on tottunut siihen, että hän valehtelee ja hänelle valehdellaan, niin tämä on, missä kulttuurissa on elänyt. Kyllä mä muistan, niin kun meillä kotona puhuttiin aina totta, aina, tai suurimmaksi osaksi ainakin. Eli määrätys tämmöisissä asioissa niin puhuttiin totta. Sitten jos tehtiin vähän kolttosia, niin sitten ei välttämättä puhuttu totta, mutta muuten kyllä. Se pääsi aina helpommalla, kun puhui totta. Se on vaan näin. Sai vähemmän selkään, kun puhui totta. Katja, se on pentu, hemmetti hyppäsi aina yli ja lähti auton perään. Kuuko kysyi, että onko Fernandes hintansa väärti Fantasuu? Kysyppä Katjalta. Katjahan on Fernandes-fani. Katja, että juuri rekisteröity on molemmat, kannatan alennusta. Erittäiset huomenta, ai että mun joukkue. Mulla on sama aidetäivä. Mä oon tässä hypistellyt, että onpas mulla hyvä joukkue. Tai sä olet Seppo, sä olet väärässä, aivan väärässä. Uskon täysin Rautanen, olen hyväuskollinen hölmö. Niin, mulla on sama kyllä Taimesi. Mä oon liian kiltti ihminen. Ai niin, nyt Seppo taas, kun mä sanoin, että mä oon kiltti ihminen, niin Seppo sanoi, että ne, jotka sanoo itsensä kiltiksi, olet kaikki ilkeimpiä. Näinhän se menee, Sepon logiikan mukaan. Mutta Seppo on Seppo. Sepon piti miettiä tänään melkein tunti, että keksii jotain negatiivista sanottavaa. Miettikää. Onko Seppo nyt niin kuin, onko se jo niin kuin ehtoo puolella, kun tunnin piti kuunnella ennen kuin keksi negatiivista sanottavaa. Ja kohta se väittää, että hän tuli 5 minuuttia sitten, mutta nämä on näitä.
Semmoiset, jotka sanoo tulleensa 5 minuuttia sitten, ovat täällä olleet jo 5 minuuttia ennen lähetyksen alkuun. Näin se menee. Kuuko sanoi, että onko verkku hintansa väärti fantasuun? Katja sanoi, että Kuuko, katsotaan sitten lähempänä kisoja. Katja pitää hulluja jännityksessä näköjään. Mä en kyllä sitä ottaisi joukkueeseen, mutta. Seppo sanoi, että 10 minuuttia sitten tulin, koitahan rauhoittua. Joo, semmoiset, jotka sanoo, että ne on tullut 10 minuuttia sitten, ne on odottanut tätä lähetystä jo 10 minuuttia aikaisemmin. Näinhän se Seppo menee sun logiikalla tämä asia. Vedetään samalla. Mökillä nukkuu aina pitkään, joo. Niin selitykset vaan pahentaa tilannetta, Seppo. Oh. Mutta kyllähän sanopas erittäin hyvin sanottu, että mikä sulla on huippupoiminta tuohon joukkueeseen. Yhden voi sanoa, en mä sitä samaa kuitenkaan laita, jos ei mulla ole sitä jo. Niin otapa joku huippupoiminta sinun huippujoukkueestasi. Ja tässä vaiheessa me erittäin hyvin sanottu, että sulla saattaa olla kyllä hyvä joukkue, sitä ei vielä voi tietää. Ei tuomita täysin. Vaikka meillä on tietysti historiat vähän janaa sun joukkueesta, mutta ei tuomita nyt vielä täysin. Katja sanoi, että mäkin mökillä ja odottelin lähetystä 10 minsaa ennen. Niin Seppo. Kuukolla on 7 hyvää poimintaa. Erittäin hyvin sanottu, että Haalandi. Mullakin on muuten Haalandi. Tässä aloitus nyt tällä hetkellä vielä, mutta se voi vaihtua pois. Eli meillä on erittäin hyvin sanottu sama tällä hetkellä kärjessä. Ja ilmeisesti sullakin on se kapteenina, mutta nämä on näitä. Katjallehän tulee ilman muuta, kun ei Messi pelaa Englannissa, niin Katja ottaa Hollandin kanssa. Että se me tiedetään jo. Tuopponen Katja tarkkailee pelaajien kesäharjoittelun ja kuntotestien tuloksia vielä. Pete oli jo 30 minuuttia ennen lähetystä linjoilla. Katja käy vessassa. Huomasitteko, Katjalle tuli pissa hätä, kun ruvettiin puhua joukkuekokoonpanoista. Nyt onkin paha tilanne. Mitäs mieltä olet, erittäin hyvin sanottu, niin Katjallehän tuli pissa hätä, kun ruvettiin puhua tulevista joukkueista. Niin, sitä rupesi jännittämään. Kuuko kysyi, että onko se Haaland se Fulhamin toppari? Tämmöiset Seppo ei ole oma mökki, varmaan vaan jonkun muun mökillä. Mökkiyydä ovat vain paarmat kesäpellolla. Meinaatko Taimisi, että Seppo tulee tuonne mökille ja sanot, kiva kun tulin käymään, tai ei ole nähty pitkässä aikaa, ja syö jääkaapin tyhjäksi, jättää roskat ja lähtee takaisin Helsinkiin. No. Se on vaikeita asioita nämäkin, että entisaikaan kun tuli vieras käyvään, keitettiin kahvit ja sitten se ymmärsi lähteä pois, mutta nykypäivänä kun joku kutsuu vaikka kylään, niin nehän jää sinne niin kuin moneksi päiväksi sitten. Mehän voitaisiin tässä olla muutama päivä nyt ja onhan se tietysti raskasta, mutta monestihan vieraanvaraisuus on sitä, että tarjotaan ne ruoat. Ei se tarkoita sitä, että henkilö tulee sinne pelkkää ruokaa kyttäämään. Tämä on vähän vaikeita asioita. Kuukosot Seppo on Esa Niemisen mökillä ja Taimilesi lähtee Kuselle. Miksi se pitää Taimilesi ilmoista näin? Se olisi, että Taimilesi voinut hyvin sanoa, että menet käymään WC:ssä, koska emme tarvitse sen kummempaa tietoa, mitä sä siellä teet. Vaihtoehtoja voi olla monia ja periaatteessa haluat yksilöidä, mitä sä siellä teet, niin muista nyt pestä käteessä edes sen jälkeen. Seppo sanoi, että ei tarvetta muiden mökillä paarmana pyöriin. Kuuko sanoi bum chibum. Onko muuten, Seppo, nyt asiasta toiseen, niin onko ollut paljon paarmoja siellä mökillä ja noita hyttysiä, koska itse olen todennut, kun olen ajanut tuon maakunnissa, kun pysähtyy jossain ihailee maisemia. Taimesi, tämän voi ilmaista näinkin tämän WC-käynnin. Olen jossain levähdyspaikalla ihannut maisemia, niin ei kerkeä niin kuin ihailla ihan kaikkia maisemia, kun jo on paarmat kimpussa, ja niitä on niin helvetisti kyllä on. Ai ennätys vähän, no toipa on ihmeellistä.
Mä oon esimerkiksi tuolla yhdessä paikkaa, mä kävelin nurmikolla, niin siinä meni paarmoja joka suuntaan. Ei ollut kärpä, siinä oli nimenomaan paarmoja. Ja sitten, kuten mä sanoin, jos pysähtyy levellyspaikalle ihailemaan maisemia, niin ei kerkeä ihan kaikkia maisemia ihailla, kun paarmat on kimpussa. Et mä en tiedä, miten niitä on niin paljon nyt. Kuuko sä oot Lapaluun välistä paarma nappas eilen, mutta ihmeen vähän ollut. Mutta Kuukohan sä olit eilen alkoholin vaikutuksen alaisia, ethän sä huomaa silloin tuommoisia paarmoja. Että. Ja mä en tiedä, syökö toi paarma, jos on alkoholia veressä muuten. Se ei välttämättä ole hyvä paarman. Onko muuten alkoholin käyttö, suojaako se paarmalta ja tupakkaa? Mä en itse ole umpiraitis, niin mä en osaa tuohon sanoa, että Ai, Kourula sanoi, että Taimeksella on tarve ilmoittaa, että virtsa tulee vielä. Ai omin avoin tulee virtsa vielä. Kohta se tulee kertomaan, että komeassa kaaressa tuli. Ai Kuuko veti alle 40 olutta eilen. No hyi. Jossain oli hyttysiä vähän tänä vuonna, johtuu keväästä, joka on aika huono hyttysille. Joo, mutta paarmoja mun mielestä on ollut paljon. Kysytään tekoälyltä. Joo, emme hyttysistä kyllä osaa sanoa. Ei ole kyllä hyttysiä siltä. Mä en paljon rekisteröikään hyttysiä. Ne ei mulle aiheuta mitään patteja eikä muita, mutta paarmaa vie palan mennessä aina. Onko paarmoja ollut tänä kesänä erityisen paljon vuonna 2026? Paarmojen määrä vaihtelee kesäisin huomattavasti alueen ja sääolosuhteiden mukaan. Lämpimät ja kosteat jaksot. Niin mä kysyn, että onko tänä vuonna ollut erityisen paljon paarmoja, vaikka olisi sitten raportoitu? Paarmojen poikkeuksellisesta määrästä ei ole valtakunnallisia raportteja tai virallisia havaintoja tänä kesänä. Niiden esiintyvyys vaihtelee edelleen pääasiassa paikallisten sääolojen ja kosteustilanteen mukaan. Aivan, eli ajoreitistä riippuu. Mä oon ajanut sellaisia reittejä, missä on ollut paarmoja. Se on vain näin yksinkertainen juttu loppupeleissä, että ne on paikallisia juttuja. Kuten mä sanoin, että mä oon pysähtynyt muutaman levähdyspaikalle ihailemaan maisemia ja siinä on ehtinyt jo monta paarmaa olen kimpussa. Ja yhdessä paikka mä tosiaan kävelin nurmikolle, niin paarmoja vilisti joka suuntaan aurinkoisen päivällä sieltä lehtien alta. Mutta tosiaan se voi olla paikkakuntakohtaista ja niin edespäin. Hyttysiä mä en ole kyllä erityisen paljon huomannut. Voisi sanoa, että ei juuri ole, muutaman olen päästänyt tuon puoleeseen, mutta ei kovin paljon kyllä ollut. Saan nyt nähdä sitä, mitä se tarkoittaa hirvikärpästen suhteen. Yksi vuosi oli semmoinen tuo Mäntsälässä, että jumalauta niitä hirvikärpäsiä oli, kun tuli käytyä sienestämässä. Niin Taimsot Rautarumen perässä on paarmojen vana. Joo, kyllä. Niin, kato, se johtuu Taimille siitä, kun mulla ei ole veressä nikotiinia eikä alkoholia, eli puhdasta makkaralla tehtyä verta, niin se on maistuu paarmallekin. Mä luulen, että Kuuko, jos on 40 olutta, eilen ottanut alle 40 olutta, niin siinä on ollut semmoinen alkoholimäärä veressä, että ei se paarmakaan niin hullu, että se tulee syömään. Kyllä mä luulen, että tuo alkoholin käytöllä voi olla jotain vaikutusta tupakoinnilla, että paarma ei niin innostu sitten pureskelemaan. Katso, täällä onneksi linnut nappaa, se on aika pelottavaa, kun lintu vain nappaa ihan läheltä noin 10 senttiä. No Taimes, kerros nyt, kun sä haluaisit kertoa yksityiskohdan tässä toiletissa käynnistä, niin tuliko suihkuna vai tuliko ruikkimalla niin sanotusti? Oliko yhtenäinen vana vai tuliko ruikkimalla? Kerros tämä nyt tietysti.
Petri Hourula tähän jo kiinnitti huomiota, että halusit ilmoittaa tämän, että vielä toimii, vielä virtaa Times. Mutta tuliko suihkuna vai roikkimalla? Talvellahan aina tulee silleen tiputtelemalla, kun on kylmä. Katja sanoi, että mulla on ihan hyvä olla hyttysmagneettina linnoille. Teillä on sitten aika paljon lintuja kyllä siellä. Joo, mullahan tulee tänään sitten, ei tänään tule, mutta tässä huomenna ja ylihuomenna tulee noita ajeluvideot lisää mä otin tuossa 4 kappaletta ja mä olen ajastuksen laittanut latautumaan ja toi oli kyllä hyvä, kun mä ajoin tuosta Härmälän läpi, niin tuo ratikkatyömaa, niin se aina ilahduttaa, miten se etenee kuitenkin. Eli on siinä aikamoinen säätö kyllä, kun tehdään ratikkakiskoa. Kattokaa se video sitten, mikä mä oon laittanut, jos haluaa kiinnostaa ratikan edistäminen. Turussahan, mä sanoin tuossa videollakin, niin Turussa on vastustajia niin paljon, että se vaan viivästyy, niin kohta Pirkkalaan mennään ratikalla ja otan tietysti koevideon siitä, kun ratikka saapuu Pirkkalaan. Se on kyllä hauska. Katson, täällä ei kannat kuin kotona. Käpytikka tai palokärki, sitten peurat, metsäkaureit, supikoirasta kettuihin. Joo, kyllä Suomen luonnossa on, että mä oon nähnyt tänä vuonna aika kattavasti, kun tuossa on ajellut, niin no viimeksi näin tuon varis ahdisteli käpytikkaa, eli ne oli niin kuin tolpan eri puolella ja tikka hyppäsi tönne ja varis sitä ahdisteli. Eli käpytikka se oli, ei ollut palokärki, vaan käpytikka ja varis sitä ahdisteli. Ja sitten tuossa yksi päivähän mulla tuli se hirvi tuolla tiellä ja sitten oli jänis ja kettu. Ja sitten joutseni ja kurkia on nyt nähty jo 100 000, no 100 ainakin niitäkin, niitä on niin paljon ollut. Niitä on muuten ollut mun mielestä yllättävän paljon pelloilla näitä kurkia ja joutseni. Yllättävän paljon siis kurkia. Mä muistan, että monta vuotta meni, ettei kurkia näkynyt paljon ollenkaan. Nyt mun mielestä niitä näkee joka ajoreissulla. Että siinäkin on joku muutos kyllä. Tuopponen sanoi, että eilen istuin runnarin kyydissä tunti tolkulla, kun puhelin oli päällä ja luurit korvilla ja Tupe työsi runnarin ajeluvideon perään. Hyvä Tupe. Katja sanoi, että kotona ei edes korpituskalla käpytikkoja ahdistella varmaan. Jaa, mikä siinä on? Kyllä tuolla ainakin luonnossa niin variskin uskaltaa sitä ahdistella. No voi olla kyllä, että varis on röyhkeämpi kuin korppi. Korppi on isompi ja vahvempi, niin voi olla varis on röyhkeämpi kyllä. Tuopponen sanoi, että käpytikat tonkii nyt innokkaasti muiden lintujen pesiä. Juu. Katsotaan, niin ne kurjet oli siellä suolla, totta. Joo, eikö tunnu, että kurkia on nyt ollut erityisen paljon? En tiedä, onko se tilastollista vai mitä. Tekoälyltä on turha kysyä, koska ei se tiedä tämän vuoden tilastoja. Niin. Taimso Tuopponen, turha ei niistä vakuutuksista mitään, oma oli vikasi. Mitähän toi tarkoittaa? En tiedä. Ei Taimesi aina ymmärrä, sillä on omat ajatuksen juoksunsa. Petri Hourula lähtee pyöräilemään. Petri olisit vaan pannut suoraan, että lähdet hakemaan kihtilääkettä, niin
Tuo pyöräily tuntui niin kuin mun mielestä niin utopistiselta ajatuksella, että sä lähtisit kunnon puolesta pyöräilemään, mutta kun sä kerrot, että lähdet hakemaan kihtilääkettä, niin sen kaikki tietävät minne sä menet. Katja, sä oot mieluummin kurjet kuin valkoposkihanhet. Niin, ja mieluummin kurjet kuin joutsenet. No joutsenikin on niin helvetisti, että pitäisi joutsen paistia rupea pikkuhiljaa APC saamaan. Mä oon sitä mieltä kyllä. Suomessahan on joku semmoinen juttu, että esimerkiksi joutsen lasketaan jollain tavalla kansallislinnuksi, niin sitten ne saa lisääntyä holtittomasti. Eli se on tämän ihmisen yhteiskunta vähän sellainen, että siinä on aina jotain tämmöisiä ihmejuttuja. Nythän noita karhujakin on ollut mun mielestä erityisen paljon. Jatkuvasti on uutinen jostain karhuista. Että kyläkeskuksissa ja kuntakeskuksissa liikkuu karhuja. Ja toki aina niitä on liikkunut, mutta esimerkiksi tänä vuonna on aika monta uutista ollut. Että kyllä siinkin nyt joku suojelus menee mättää väärin. Eli sitten kun on sudetkin aiheuttaa todellista isompaa vahinkoa, niin sitten vasta siihen puututaan. Että niin kauan ne saa rellästellä. Taimessa, että olisiko valkoposkihanhista ruuaksi. Nehän olisi erittäin hyvää ruokaa kyllä. Erittäin hyvin saat Kurjalla hienompi lauluääni kuin joutsenelle. Kysytäänpä tekoille, että mä en äkkipäätä osaa Kurjan lauluäänestä sanoa. Pystytkö esittämään kurjen lauluääni? En pysty tuottamaan tai esittämään ihmisääntä eli laulama. No, kurki ei ole ihmisääni. En pysty tuottamaan mitään ääniä, sillä toimintani perustuu pelkästään tekstiin. No koitapa laittaa semmoista tekstiä, minkälaista ääntä toi kurki tuottaisi. Kurjen ääni kuvataan tekstissä yleensä muotoon kruu kruu tai asteriski kroo kroo. Piste. Se on voimakas ja pasuunamainen törähdys. No mites joutseneilla on sitten? Kroo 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 kroo. Laulujoutsenen vaskimainen toitotus kirjoitetaan usein muotoon töt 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 tai kli kli kli. Kyhmyjoutsen taas on pääosin hiljainen, mutta sen siipien iskusta kuuluu lennossa rytmikäs vih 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 sihinä. Joo, nämä oli ihan hyviä vastauksia. Kyllä tästä nyt sai vähän eron noiden lintujen lauluääniä. Hienoa, että kuvaukset selvensivät eroa. Kysy vain, jos haluat kuulla muidenkin lintujen äänistä. Joo, kyllä sä erittäin hyvin sanot, saattaa olla näin, että kurjalla on parempi ääni. Katja, nyt saat -10 kommentista, joutsenia ikinä saa metsästä. Totta kai APClle päivän pannu joutsenta kermakastikkeessa. Petri Houset olisi pitänyt rehellisesti sanoa, että lähden käymään apteekissa keskellä kaupungissa. Sen jälkeen lähikaupata hänellä laksatneet vermeet jauhelijatoa sulamassa jääkaapissa. No Pete, kihtilääke nyt unohtui tuosta taas, että kyllä ei tämä ihan rehellistä ollut vieläkään. Olisit sanonut Pete vaan niin kuin on, että sä lähdet hakemaan kihtilääkettä, mutta käyt sitä ennen apteekissa ja lähikaupassa. Ei Katja olekaan sitten äijä, sovinisti, kun joutsenia silittelee. Katjahan nyt on muuttunut taas tänään äijästä joksikin muuksi, naiseksi. Tai mikä tämä on, sovinistin vastakohta, feministi jo. Kuinka paljon joutsenia on Suomessa yhteensä kaikki lajit huomioiden? Suomessa arvioidaan olevan syyskaudella yhteensä noin 100 000–120 000 joutsenta kaikki lajit ja ikäluokat mukaan lukien. Määrä koostuu pääosin 2 pesimälajista. Laulujoutsen, noin 10 000–12 000 pesivää paria, syyskantapoikaset ja... Mutta eihän tuo laulujoutsen ole suojeltu, vai onko se? Kyllä, laulujoutsen on luonnonsuojelulailla rauhoitettu.
Sen tappaa. No entäs sitten paljonko on noita valkoposkihanhia? Suomessa pesii noin 25 000–30 000 valkoposkihanhea. Eli toisin sanoen laulujoutsia on enemmän kuin valkoposkihanhia. Kyllä, pesimäkannaltaan kyllä. Laulujoutsenia pesii Suomessa enemmän, noin 10 000 paria, kuin valkoposkihanhia, noin 7 000 paria. Syysmuuton aikana tilanne kuitenkin muuttuu, sillä Pohjois-Venäjältä Suomen läpi muuttaa satoja tuhansia valkoposkihanhia. Joo, eli valkoposkihanhia on Katja enemmän, ei kai niitä saa metsästellä. Katja on herneet porisemman soppa tulossa ja Katja sanoo, että nyt ei joutsenia sovita sovinismi. Tuoppanen, sä oot kettutyttö. Tuliko Katjasta kettutyttö nyt tänä aamuna? Täällä kyllä muuttuu nämä käsitteet aika paljon muuttuu nämä käsitteet. Me ollaan selvitetty tämä lähetykset Petri Houlura, Ilkka Lipsasen poika ja Katjasta paljastui kettutyttö sieltä pohjimmilta. Katja on täällä kysy pesintää vai kuinka paljon lintuja on. Mä juuri kysyin, se vastasi molempiin, eli pesimämäärä ja sen lisäksi Venäjältä tulee niitä, kun on matkalla pois ja tänne. Eli varmaan sitten keväällä muuttosuunta on toinen. Eli sehän kertoi tuo tekoäly sen. Eli se on se Venäjältä tuleva muuttoliikenne se ongelma Suomessa. Sen takia, kun niitä ei saa losauttaa, sitten venäläiset ei tykkää, jos niitä losautellaan täällä. Onko Kuuko muuten vanhana metsäläisenä, niin onko se ikinä syönyt hanhipaistia? Tai joutsenpaistia? Mun mielestä Ari Korvahan oli joutsenia syönyt. Eikö tämä ollut joku keskustelu aikoinaan? Että mä en muista. Vai oliko se niin, että Ari Korva oli ajatellut sen olevan hyvää, vai mitenhän se meni se keskustelu, en muista. Mutta Ari Korva ja joutsen liittyi toisiinsa jollain tavalla. En muista nyt miten. Kuuko se on taimessa on kohta mustaposkihanhi, jos ei rauhoita. Kuuko on syönyt jopa hanhenmaksa palleroita. Oi. Joo, sehän on sitä joutsenten pakkos, ei joutsen, kun hanhen pakkosyöttöä noin hanhenmaksa pallero. Eli jossain oli, kun näitä syötetään hanhia, että työnnetään väkisin kepillä suuhun, että maksa paisuu niille. Sehän on kyllä aikamoista eläinrääkkäystä mun mielestä kanssa. Vastatkaapa muuten kysymykseen. Kysytään tuossa muuten tämä kysymys. Niin katsojat chatti tämän tietää. Mä en osaa tähän sanoa niin luodaan kysely. Noi, laitetaan kysely päälle. Otas toi. Nyt näkee Katja vasta sen sijaan Kuuko perään. Tasasta on. Eikä siinä tietysti mitään paha, luonnonsuojelu on tärkeää, en mä sitä sano, mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että se on vähän semmoista turhanpäiväistä jeesustelua, että joutseni ei voi metsästää, mutta eikä valkoposkihanhiikaan kai.
Kurjesta en mä tiedä, onko Kuuko syönyt kurkipaistia? Kysytään täältä. Onko kurki rauhoitettu lintu Suomessa? Kyllä, kurki on rauhoitettu lintu Suomessa. Paljonko niitä kurkia pesii Suomessa vuodessa? Suomessa pesii nykyään noin 40 000–50 000 paria vuodessa. On niitäkin kyllä aika paljon. Aika paljon on kurkiakin Suomessa. Aika tasainen on muuten äänestys. 57 on ei ja 43 kyllä. Ja mulla on se hyvä puoli tässä, että mä vaan kysyn, mä en voi äänestää. Hienosti muuten tuo aurinko nyt näkyy tuolta ikkunan sälekaihtimien välistä. Eilenhän mulla oli aamulla silmät sen näköisesti, kun olin ikäni kattonut tuolta, tai toissapäivänä sälekaihtimen läpi maailmaa. Olisi se kyllä ehkä hyvä katsoakin, pääsisi paljon vähemmän. Tai en mä tiedä. Kuukoset visu kinttuu, onni se arka jalka. En tiedä, mitä tarkoitat. Katsotaan, että mä tykkään elämästä, mutta kaikkea ei pidä suojaa, niin valkoposki hänet voisi laittaa ruoaksi ja aiheuttaa maanviljelijöille paljon haittaa. Mutta samaan ne tekee joutsenetkin ja kurjet. Eli ne on haittaeläimiä omalla tavalla. Joutsenet tietysti paljon enemmän syö vesikasveja, mutta kyllä niitä tuo pellollakin näkee. Mun mielestä aika hullua Suomessakin, oletteko te ajatellut, että sorsakausi ja sorsia ammutaan, eli periaatteessa pullasorsat joutuu ammuskelun uhriksi. Eli on sekin mielenkiintoinen juttu, että siellä jossain jotkut syöttää noita pullasorsia, heittää niille leivänpaloja ja sitten ne lentää vähän pitemmällä ja niin losautetaan alas sieltä. Että on toikin mielenkiintoinen juttu. Sorsia on metsästetty kyllä niin kauan kuin minä muistan, että mutta hyvin se sorsakanta on kyllä pitänyt pintansa. Katsotaan muuten paljon sorsia on Suomessa. Paljonko esimerkiksi sinisorsia pesii Suomessa? Suomessa pesii arviolta 150 000–200 000 sinisorsaparia. Aika paljon. Paljonko niitä metsästetään vuosittain? Suomessa metsästetään vuosittain noin 120 000–200 000 sinisorsaa. Se on Eli niitä metsästetään siis enemmän, mitä vuosittainen pesimäkanta on. Ei, sillä pesimäkanta ilmoitetaan pareina, eli 300 000–400 000 aikuista lintua, ja kesällä syntyvät poikaset kasvattavat syksyn kokonaismäärää Z-kertaisesti. Saalis puolestaan mitataan yksittäisinä lintuina. Joo, toisin sanoen, että puolet kannasta metsästetään niinkö? Ei, sillä syksyisestä kokonaiskannasta, aikuiset ja poikaset, metsästetään vain noin 10–20%. Eli siis kanta lisääntyy vuosittain tämän logiikan mukaan. Ei, sillä kanta pysyy pitkällä aikavälillä melko vakaana. Kesän poikastuotto nostaa väliaikaisesti syyspopulaatiota, mutta metsästys ja talviaikainen luonnollinen kuolleisuus, kuten pedot, taudit ja ravintopula, tasoittavat kannan taas kevääksi entiselle tasolleen. Eli metsästys on tällaisessa niin kuin kannanhoito ja pysyy hyvin balanssissa. Kyllä,
Suomessa metsästys on säädeltyä kannanhoitoa, joka sovutetaan poikastuottoon ilman, että se vaarantaa pesimäkannan säilymistä. No miten sitten tämä telkkä, miksi sille rakennetaan pesiä, onko se metsästettävä lintu? Telkälle rakennetaan itse asiassa erittäin paljon pesäpönttöjä ympäri Suomea. Se on myös sallittu metsästyslintu. Mikä on telkkäkään kanta Suomessa? Suomessa pesii arviolta 100 000–130 000 telkkäparia. Lisäksi maassa viettää kesää joukko pesimättömiä nuoria yksilöitä. Miksi niille rakennetaan pesiä, eikö nyt itse osaa niitä tehdä? Telkkä on koloinesia joka ei osaa kovertaa omaa pesäkoloa puuhun. Koska sopivia luonnonkoloja eli palokärjen vanhoja pesiä on nykymetsissä liian vähän, pöntöillä korvataan tämä pula. No joo, noita pöntöjä tehtiin jo 60-luvulla, ei voi puhua nykymetsästä silloin. Luonnonkolojen eli vanhojen suurten lahopuiden vähyys on vaivannut metsätalousmetsiä jo vuosikymmeniä, minkä vuoksi pönttöjä on rakennettu telkille aina 1800-luvulta lähtien. Okei, sitten hyväksytään tämä nyt sitten. Taimesi on taas menossa WC-hän, niin aika usein se käy taimesi kyllä. Olisiko se, meillähän on ystävämme erittäin hyvin sanottu, joka voi suositella taas eturauhasen tähystystä taimesille, kun näin usein juokset vessassa aamusta. Ja nyt täällä onko Katjasta tullut kettutyttö 50-50, ja seuraava ääni ratkaisee ja lopetamme äänestyksen siihen. Eli seuraava ääni kun tulee, niin se on äänestys siinä. Eli tällä hetkellä tasatilanne 50-50. Eli sinä, joka nyt äänestät, vaikutat tässä tämän asian tiimoilta. Anna äänesi. Anna äänesi. No niin, sieltä tuli. Nyt meni 50-50. Se oli annoit 56. No niin, lopetetaan ääni. Kuukset taas. Kuukset pitää tehdä toinen tili. Jumalauta kävikö kuukko kierroilemassa. Ei helvetti, en mä tätä osannut odottaa. Erittäin hyvin sanottu, olisi se hyvä käydä tutkituttamassa. Niin, eikö tunnu huolestuttavalta erittäin hyvin sanottu, että lähetys on kestänyt 1,5 tuntia. Taimessa on käynyt jo kaksi kertaa puristelemassa ja ruikkimassa niin sanotusti. Jos miettii, että hän on varmaan käynyt ennen kuin hän tuli lähetykseen ekan kerran, että kyllä toi nyt on melkein jos 0,5 tunnin välein. Kuinka sä oot enemmän noin nopea sentään ole? No voihan sulla olla se varatilisiä, ei voi tietää. Mutta joo, Katjasta tuli nyt aamulähetys kettutyttö. Ei voi mitään. Joo, mutta en mä kuitenkaan usko, että Katja lähtisi minkkejä vapauttaa luontoon. Tai kettujakaan. – 14 yläpeukkuu, hei 15 uupuu sieltä. Taimesi muuten kestää aika kauan toi vessaskäytön, kyllä siellä joutuu vähän tiristää, että saa jotain tulemaan. Ja sitten se varmaan kusasee vielä tuohon niin pöntön eteen todennäköisesti. Mä tuossa taas kun olin reissussa, niin kävin APC:llä, niin siellä on näitä pisuaareja. Niin kyllä melkein joka pisuaarin edessä on semmoinen lammikko, kun on hieman liian lyhyt tai sitten tulee tiputtamalla. Toki kyllä itsellekin väli tulee tiputtamalla, jos on kylmä ilma tai jotain, ei siinä mitään, mutta mä yritän mennä sen verran lähelle aina, ettei tipu lattialle. Ja noissa monissa vessoissa on se vika, kun on automaattivesi, kun sä menet änkeet siihen oikein lähelle siihen kusilaariin, niin sitten se vesi menee päälle ja ruikkii housuille. Eli
aina ne ei ole kusitippoja, tai onhan ne tietysti silloinkin, mutta ei ole itse ajoitettu kusitippoja aina, jos housut on edes märkänä. Välillä se voi johtua myöskin tuossa pisuaarista. Mites Kuuko, kumpi sulla on, että onko sun useimmin nyt toi housut kusessa ton itse aiheutettuna vai pisuaarin takia? Miesten pisuaari. Se ruikkaa kyllä ikävästi, jos meet ihan lähelle. Tämmöisen, että Katja on kauneimmilla majava Turkissa. Kuulko sä, että Katja taas laittaa kanavan tauolle? Katja, sä tein laittaa, että piti käydä pissille. No mites täällä nyt Taimesi ja Katja kilpaa juoksee vessassa? Katja, en mieltäni pahoita, niin. Tekoälykin pahoittaa herkempi kuin Katja, se on kyllä totta. Kuuko sanot kahdella kädellä, kun joutuu pitää, niin ei ongelma. Palomies Kuuko, paloletkulla ruikkii Kuuko. Jumalauta, onhan taas ollut aamu tääkin. Katjasta tuli kettutyttö, Taimnesille pitää mennä eturauhassa tutkimukseen ja Kuukolla on kylän suuri kypärä ja letkulöyhkeä. Eikö letkuletkeä, joo. Taimnes on liian pieni pili, kun täytyy ottaa kusilaarin roiskeet housuun. Näin se on, Taimnes. Ja kyllä säkin tiedät itse alan miehenä, että näin sitä käy joskus. Katsotaan, tekoäly pohjattaa tosiaan mielessä tarkemmin. Mutta joo, kyllä noissa kusilaareissa näkee sen, että siinä on aina ne märkänä sitä pisuaarin edestä. Ja se on ihan pitkin Suomea joka paikassa, mikä huoltoasema merkki. Harvoin on silleen, että ne on kuivana ja se vaan on. Miehet on miehiä, ei kai se siinä. Naisten vessassa on varmaan omat ongelmansa, mä luulen. Ja mä oon kuullut, että naisten vessassakin on joskus kusastu lattialle, että on istuttu pöntöstä ohi, mutta nämä on näitä. Onko sulla mitään erittäin hyvin sanottu ajallista suositusta Taimelsille, että milloin kannattaisi viimeistään käydä tutkimuttamassa eturauhanen? Mä mietin tuossa, että yhtä aikaa mulle tuli näitä paksusuolen syöpätutkimuksia. Mä lähetin sinne sitten menemään näytteitä, mutta ei siellä mitään ollut kertaakaan. Nyt mulle ei ole tullut vähän aikaa, että onkohan ne lopetettu sitten jo. Että oissa se tässä vielä ennen 70 hyvä lähettää paskaa menemään vielä, että ei kai se sen kummallista. Katja, se on aika erikoista, jos nainen onnistuu pissaa ohi, sitten tarvii olla aivan sekaisin. Niin Katja, tai sitten käyttää kännykkää, sehän on yksi semmoinen, jotkuhan vessassakin kännykkä kädessä koko ajan, niin siellä tulee joku kova päivitys just puhelimeen, niin sitten vähän istutaan ohi ja niin edespäin. Ja sitten naisillahan on, Katja, muuten tämmöinen juttu, avataan tätä vähän enemmän. Eli monessa naisten vessassa, kun niin naiset käy, niin joskus ne viimeiset tipat jää pyyhkimättä ja ne on sitten siinä vessanpöntön reunalla. Eli tämmöistä on jossain paikassa. Olen itsekin käynyt muutamassa paikkaa, missä on pitänyt käydä naisten vessa, kun miesten vessa on varattu. Niin naiset kun nousee siitä hätäisesti, niin siitä muutamat tipat menee siihen reunalle. Ettei miehet ole kyllä ainoita. Erittäin hyvin mielestä olisi hyvä jo tänään varata aika. Tämmöiset naisten vessassa joskus kun on naitukin, onko kellään kokemusta sellaisesta? Kyllä mä luulen, että tuo sauna on ollut yleisempi paikka. Tai heinälato, epäilisin näin, mutta on se merikoista, jos me puhutaan täällä nyt pissa-asioista, niin Taimnesille tulee nainti mieleen. Outo assosiaatio tässä.
tässä en tiedä, onko se oikea sana tuo assosiaatio, mutta kuitenkin, niin outo yhtälö, taimiset tulee seksi mieleen, me puhutaan pissa-asioista, mutta toisaalta mä ymmärrän Timelessia. Muistatteko, Timelessihan keitteli munuaissoppaa, niin ehkä siinä on joku sitten siinä tuoksussa, mikä herättää ruokahalun lisäksi muitakin haluja, voihan se olla näin. Eli emme voi tietää. Meillä ihmisillä on erilaisia me miellämme hajut eri tavalla. Eli olisiko se niin, että Timelessin ruokahalu herää tuosta munuaissopasta, niin muutkin halut herää munuaissopasta, niin sama käy sitten tuolla WC:n puolella myöskin. En tiedä, voi olla näin. Timeless voi itse kertoa, että onko tämä logiikka ontuva vai täydellinen. Mutta ei sillä sinänsä nyt mitään merkitystä, ei kai se nyt pahaa ole. Että ei kai se ketään vahingoita, luulisin ainakin näin. Ja nyt Timelessin yläpeukku. Tämä ilmeisesti oli sulle kuitenkin tärkeä asia, niin yläpeukku kehi. Muuten sämytän tuon valon tuosta, se on ihan turhaa. No niin, sieltä tuli 15 yläpeukku. Kiitosta paljon siitäkin. Tänään pitäisi mennä kuntosalille, että mitenhän se into on. Mä en oikein tiedä vielä. Taisi, että mulla on toimivat systeemit ja äärettömän hyvä lipido. Okei. Mutta kuntosali olisi edessä, mutta mitenhän mä saan itteni sinne. Et jotenkin, pitäisikö se jättää lauantaille? Lauantaina voisi olla päivänä parempi. Mun pitäisi tänään, mä vähän harmittaa toi Katja, kun se on tehnyt ton hernesopa ja mun piti se tehdä ja miksi mä en ole sitten tehnyt sitä? Tekoälyn mukaan 250 grammaa herneitä riittää ja 150 grammaa saunapalvia, sillä saa hernesopa aikaiseksi. Tekoäly suositteli siihen meiramiin, mutta mä en käytä meiramiin mihinkään. Se on semmoinen mauste kanssa, mikä pilaa kaikki ruuat, toi meirami. Se maistuu tosi pahalle. Mä en ymmärrä, miksi sitä laitetaan mihinkään. Miten joku saa tuommoista meiramia edes myytyä? En ymmärrä. Se on kyllä äärettömän pahan makusta. Eli se on vähän sama kuin joku kurkuma ja tämmöiset, niin en ymmärrä, miksi niitä pannaan ruokaa pilaamaan. Mutta muuten tuo hernesoppa-ohje vaikutti ihan hyvältä kyllä. Ja Katja on näköjään liotellut sitten hernesopat ja tehnyt. Niin se oli mullakin ajatuksena. Onko se myöhäistä? 12 tuntia pitäisi liottaa. Sinapissa on meirami. Ei ole, jos itse tekee sinapin, ei siinä ole kyllä. Siinä on alkoholia, tai sinapissa, jos itse sen tekee. Saattaa olla ihan konjakkia. Mä oon tehnyt monta sinappisatsia, siitä tulee itse tehtynä kyllä parempaa. Katja, että ei ole myöhäistä, mutta 12 tuntia liotus, Katja. Eli tästä jos lähtisi liottelemaan, se olisi vasta 15:09 liotettu. Se pitäisi mennä sitten huomiselle. Mutta huomennahan mulla on ehkä se kuntosali, jos me tänään pääse. Voi hemmetti sen. Tänään on vaikeita asioita. Petri Hourula sen otti 3 asiaa aina samalle päivälle, eli apteekki, kauppa ja kihtilääke, niin. Saa kaikki hoidettua saman perjantaina. Mutta mä oon vähän semmonen äijä kanssa. Mä oon tämmöinen jukuripää, voisi sanoa, jos ette ole huomannut. Niin mulla on sillä tavalla, että mulla saa olla vain 1 asia päivästä tai korkeintaan 2, mutta yleensä 1 asia on se sopiva, että mulla on 1 tehtävä, niin mä saan hoidettua hyvin sen. Mutta jos mulla on useampi tehtävä, niin sitten mulla alkaa lipsua heti. Ja jos mulla on kauppaankin, niin 5 tavaraa on se melkein maksimi, ei mitään heräteostoksia. Taimessa, että konjakkisinapin tekeminen on melkein viikon vievä ajatus, mutta se on hyvää tuo konjakki.
Mä en muista paljon siinä aikaa meni, mutta olen tehnyt kyllä. Katteessa laita työksi likoja kerkeät käytä kuntosalilla ilman piereskelyä. Niin. Ai niin, toihan siinä on tietysti. Nyt muuten ei ole pierrettänyt ollenkaan. Mulla oli tossa taas, mä söin ruisleipää ja kauheat pärinät oli taas. Mutta nyt en ole syönyt ruisleipää, niin pärinät on loppunut. Eli kyllä se vaan toi ruisleipä ei sovi mulle. Vaikka oli sitten hiivan kanssa tai ilman, niin ruis on semmoinen, mikä ei mulle käy. Se vaan on näin. Mä oon nyt se hyväksynyt pikkuhiljaa, vaikka välillä mä pistän hanttiin ja otan. Onhan toi tuore ruisleipä hyvä. Se on niin jumalattoman hyvä. Mutta se ei vaan sovi, tekee liikaa ilmaa. Toisaalta Piero pitää ihmisen ajatukset kurissa. Niin, no joo, en mä tiedä, onko se piereminen itse tarkoitus elämässä. Saako muuta aikaiseksi kuin pieruja? Toi on vähän tyhjänpäiväinen toi piereskely muutenkin. Sitten jos tulee märkä pieru, niin siinä on vähän sisältöä sitten elämässä myöskin. Eli ei ole kyllä nyt niitäkään tullut. Tuossa oli kerran, kun mulla oli no siitä on vuosi aikaa, niin mä ajoin tuolla autolla, niin mulla tuli kauhean vessahätä ja ei ollut vessaa lähellä, niin kyllä meni vähän tiukalle tonne. Mä menin tonne Kuortaneelle huoltoasemalle, niin kyllä siitä kun kävelin kassa ohi, niin pikainen huomautus, onneksi oli vessa auki, niin olisi tullut kyllä housuun. Se oli lähellä, mutta siitä on vuosi aikaa. Ei ole sitten ollut tämmöisiä kriittisiä tilanteita. Erittäin hyvin tähtää top 5. Mä kysyn tästä muuten tekoälyltä. Hyvä muuten tähtää. Mä itse tähtään ykköseksi, top 1. Mutta mitäs tänään kokkipojassa on lounaana? Kokkipojan lounas tänään. Porsaanleike U, lamminpään lumouskastike ja valkosipuliperunat G. Silakkapihvit ja tillivoisula G. Linssikasviskuri G. Korisopyörykkäkeitto M G. Ate. Sinnehän oli myöskin eläkeläisalennus, eikö näin ollut? Kyllä, kokkipoika tarjoaa eläkeläisalennuksen lounaasta. Alennuksen saa esittämällä eläkeläiskortin kassalla. Saa sen muutenkin, ei tarvitse esittää, kunhan näyttää henkkarista ikänsä. Totta, yli 65-vuotiaille henkilöllisyystodistus riittää Y. Mä taidan mennä tänään kokkipoikaan lounaalle. Siellä oli porsaan leike ja sitten alennus eläkeläiselle. Niin sehän kuulostaa ihan hyvälle. Erittäin jos et ykköseksi pääse, ei todellakaan. No ei vielä väännetä siitä, tässä on niin pitkä aika vielä ennen kuin kisa alkaa. Ja se voi olla, että Haalandi multa lähtee vielä tästä kapteenin osuudesta. Mun täytyy katsoa noin viime hetken ennakot, että matkitaan siinä Katjaa, että koitetaan mekin vähän katsoa noita. Mutta mä en tiedä osaan koko. Katja tietää sen mun ongelman, että se on, että mä alkuun satsaan liikaa ja vituiksi se menee taas. Katja ei tiedetä eikä osata, mutta hyvällä tuurilla, jos ne vaihdot ja muut osuu tuossa kohti alussa, niin sitten mä pysyn siellä kärjessä alusta loppuun saakka. Mutta katsotaan nyt, ei nyt vielä tehdä suunnanmuutoksia. Ari Korva tähtää siellä 13 ja nyt tällä hetkellä hänet hyvät saumat, kun joukkueet on 13. Timelessikin voisi muuten tulla tonne, niin otat semmoisen nimimerkin, mitä kukaan ei tunnista, niin voit leikkiä siellä sitten niin asiantuntija niin sanotusti. No ei siellä kyllä tarvitse kirjoittaa mihinkään. Katsotaan nyt, että mokaa, mä yritän hiilastaa sinua. No hei, mutta MM-fantasu meni hyvin. Nyt en tehnyt isoja virheitä siellä, mutta huonoa tuuria tietysti. Erittäin hyvä, että parempi se on välillä käydä lounalla jossain, että saa vaihtelu äijäruoalle. Niin, onko toi porsaan leike nyt vaihtelu äijäruoalle? Mitäs sanot?
Ai niin, muistaakseni puhuttiin erittäin hyvin sanottu kokkailusta, niin mä en ota siihen kantaa, että kuka on hyvempi tai huonompi kokkaan, mutta sä et tiedä muuten semmoistakaan asiaa, että mä oon aikoinaan ollut ravintolassa tekemässä ruokaa ja myymässä sekä ruokaa että lounasta sekä sitten myöskin myymässä olutta. Että sitäkin on tässä elämässä tullut tehty. Niin mielenkiintoista ei uskoisi, mutta näin on tapahtunut. Eli olin yhdessä paikassa asiakkaana ja sitten tämä paikan kokki jäi niin sanotusti omalle lovalle ja tämä omistaja sitten hädissä, että kuka täällä tekee ruuat, niin mä sanoin, että me voidaan tehdä ja sitten me oltiin yhdessä siellä tekemässä lounaat ja mä itse tein näitä lounaita ja myin olutta ja asiakkaat oli vielä tyytyväisiä, eli tätäkin on joskus tehty. Mutta se oli tietysti se ruoka, semmoista perinteistä perusruokaa, ei siinä sen kummallisen. Katsotaan, se FIFA meni kohtaisesti, pitää vielä vähän tsempata. Taimi sanoi, että Hollanti tekee taas maalia ja kohta potkumalla Jumala. Erittäin hyvä, ja viimeksi sanoi, että olet mua parempi kokki. No niinhän mä kyllä olen, että eihän siinä mitään epäselvää ole, mutta mä yritin antaa sulle vähän niin kuin armoa siinä, mä sanoin, että jokainen voi ajatella kokkeudestaan mitä tykkää, mutta sä halusit nyt lähteä tähän taas, niin mutta mietipä sitä, että mä oon oikeasti ollut ruokapaikassa tekemässä ruokaa ja myynyt sitä vielä. Niin edespäin ja hyvällä menestyksellä, ei siinä mitään. Mutta ei siitä on turha väitellä, ne on makuasioita. Ja jokuhan tykkää tehdä esimerkiksi tuon pihvin raaaksi, mä en taas tykkää. Että se ei ole makuasia, että vaatii molemmat, se vaatii enemmän taitoa tehdä pihvistä kypsä ja mehevä, mutta nämä on näitä. Ja sitten yksi asia, mikä mä ärsyttää nykypäivän ruokailussa, ja se oikeasti niin kuin ärsyttää. Ja mitäs mieltä olet tästä erittäin hyvin sanottu? Eli kun ruokapaikoissa keitetään vihannekset, ne jätetään puoliraaksi, eli se jätetään puoliraaksi, että on puru tuntumaan. Ja mun mielestä se on ihan perseestä, ne pitää kypsäksi tehdä, että maistuu hyvältä. Taisi, että Hollanti tekee maalia, kohta potkupalloa, mä enää tulen kyllä. Kyllä se vähän todistaa erittäin hyvin. Sun todistusaineisto, että sä oot keittoon lyönyt kaikki aineet, mitä kaapista löytyy, niin yleensä hyvä kokki pystyy tekemään ruoan vähemmillä raaka-aineilla. Näin se on. Näin se vaan on. Mitä enemmän sinne lyö, niin se ei tee kokista parempaa. Mutta nämä on makuasioita. Edelleen mä lähden siitä. Eikä tämä ole kilpailu. Koitat nyt tuossa Premier Fantasussa olla 10 joukossa, niin siinä on tarpeeksi haastetta. Taivas, että minä teen hyvää ruokaa, maksastakin saa ihan maistuvaa. Se pitää paikkaansa. Mä oon itsekin tehnyt maksapihvejä ja maksakastiketta ja ne on ihan hyviä. Eli esimerkiksi kun tekee maksapihvin, niin ostaa kaupasta valmiiksi sitä maksaa ja siitä pyörittää pihvit, tai sitä tarvitsee pyörittää, mutta tekee pihvit ja heittää pannulle voihin, niin ai että tulee hyviä. Eli se on oikeastaan yksi mun herkuista on noin, jos kaupasta viitti ostaa vaan raakaa maksaa ja tehdä piivit. Aika monesti on tehnyt ja nyt kun puheeksi tuli, en tiedä vaikka teen tänäänkin. Tosi meidän kyllä se on verilätty ja maksalaatikko, että tuleeko liian iso rauta-annos sit noista voi olla. Mutta joo, maksakastikin on hyvä, kun sen kypsentää hyvin, mutta maksamakkara ei putoa edelleenkään Timeless, ei saatana. Seppo saa Timeless marinoinut maksaa se jo vuosikymmen. Kohta on valmis. Mutta samassahan se on myös noita unuaisia liuottanut. Hei. Katja sanoi, että maksapihvit on kyllä hyvin, sen maksan saatavuus on mitä on. Joo, jostain löytyy kyllä K-marketeista ja väliprismastakin, mutta ei kyllä aina. Erittäin hyvin se jäi jumiin tuohon, kun ei se muutu, vaikka se mitä kirjoitat. Maku yhdistää 11 ainetta. Se on helppoa, kun panee kattilan alle ja kaataa tuolta kaapista sinne, niin siitähän tulee hyvää. Ottaa vaan ne lasinsirut pois. Järjen äänsä, että jauhemaksapihvit Marttojen ohjeella. No en mä tiedä noista Marttojen ohjeista. Nettihan on täynnä ruokaohjeita ja muuta. Et ei se nyt mitään tähtitiedettä ole.
Mutta sanotaanko näin, että jossain leivon naisissa on hyvä ehkä katsoa vähän ohjeita, mutta en mä tiedä muuten. Esimerkiksi tuossa korvapuustit, ei ne mitään ohjeita tarvitse sen kun tekee. Täytekakku, niin ei se nyt mitään ohjeita tarvitse sen kun tekee. Mutta esimerkiksi tuo lanttulaatikko, niin siinä mä kyllä kattelin ohjeita ja jossain leivonnaisissa niin kattelin myös. Katja sanoi niin, ja tosiaan siinä on paljon rautaa, joo. Erittäin hyvä, että Katja puolustaa mua. Ei saatana. Mutta Katja sanoi, että netistä löytyy ohjeita, jos mitäkin jokainen voi niiden avulla tehdä ruoat itse. Taimi sanoi, että olen kuin rautakankki, Seppo on mulkku. No ei se niinkään Katja ole, kyllä se vaatii semmoista pientä osaamista tuo ruoanlaitto. Ei riitä, että ei riitä, että katsoo keittokirjaa. Kyllä se vaatii semmoista tiettyä silmää ja muuta. Ari Korva sanoo, että maksa paistetaan jauhamatta. Mutta jos tekee jauhemaksa piivejä, niin silloin se on jauhettava, Ari Korva. Näin yksinkertainen logiikka. Mutta jos tekee maksakastiketta, niin sitä ei jauheta, mutta jauhemaksat viivit Ari Korva on melkein jauhettava, että on nimensä mukaista. Katja sanoi, että miten se äänestys meni. No Kuuko huijas tuolla, se teki toisen nimimerkin ja antoi sulle äänen kettutytöksi. Korva sanoi, että syödessä ehtii jauhaa. Niin. Vittu nälkään tästä tulee, kun puhutaan, mutta kyllä mä menen tänään kokkipoikaan leikkeen syömään. Et siitä on hyvä ponkasta sitten eteenpäin päivään. Onko Taimnes muuten käynyt kokkipojassa? Sä oot liikkunut Tampereen alueellakin jonkun verran, ainakin puheittes mukaan, mutta tiedä sitten taas, mitä ne puheet on. Et vaikea sanoa. Entisaikaanhan se kokkipoika oli siis Antalahdessa. Ja siellä mä joskus kävin, mutta nythän se on tuolla Lialahti-keskuksessa. Niin. Katjalla on tällainen ketun häntä, eli ponnari. No niin, löytyyhän se totuus sieltä. Nyt ei tullut totuus kaurapuusta, vaan chatin kommenteista. Taivasat Katjasta tuli virallisesti vihervassari. Miten se voi olla, että siis parin lähetyksen aikana Katjasta on paatuneesta rasistista muuttunut kettutytöksi ja vihervassariksi. On tämä omituista. Näin se maailma muuttuu. Ja me ei olla ainakaan painostettu siihen, että kyllä Katja on tehnyt omia valintoja. Taimesi on taas semmoinen, että se mielipiteet muuttuu sen mukaan, kuka kysyy, että Taimnes on vähän sillä tavalla herkkä naisille, jos naiset jotain sanoo, niin Taimnes myöntää mielellä, että Taimnes on vähän niin kuin mies, joka ei osannut sanoa ei, kun jos on kyse naisista. Meidän kanssa se vääntää, Seppoa se haukkuu jo mulkuksi ja mun kanssa se vänkkää joka asiasta, mutta naisten kanssa se on mies, joka ei sanonut ei. Saattaa olla samanlaiset uimahousut jopa jalassa, voi olla mahdollista. Katja, sä oot vihervassari, musta ei saa millään, rasistina pysyt. Joo. Mä en ole rasisti, koska rasismin määritelmää mä kysytin tekoälyt kysyä, ja se ei pystynyt sitä määrittelemään. Ja sitten mä sanoin, että USAssa voi puhua mitä vaan, niin sanoin, että siellä on iso sananvapaus, mutta se ei muuta asiaa. Mä sanoin, että no muuttaa, jos lainsäädännön mukaan se ei ole rasismia, se ei ole. Ja tekoäly muualla tulkitaan muuta, niin mä sanoin, että eihän sillä ole merkitystä, jos kyse on valtion omista laista, niin se on ihan sama, mitä muualla puhutaan. Näin se tekoälykään ei sitten pystynyt määrittelemään sitä. Pitkä keskustelu oli tästä, mutta lopuksi se myönti, että hänkään ei pysty määrittelemään sitä tarkasti. Taimnes sanoi, että anteeksi Katja, nielaisen sanani takaisin. No niin, tässä menee mies, joka ei osannut sanoa ei.
Se on kumma muuten, kun Emeli löysi silloin mun Speedo-videon, niin se ei ole löytänyt Timelessin mies, joka ei osannut sanoa ei. Paitsi se ei ollut siinä, se oli tässä Loma-elokuvassa, mutta sama näyttelijä. Eli mä nyt sekoitin siinä mielessä nämä uimahousut, että siinä Loma-elokuvassa Litjalla oli ne piposta tehdyt uimahousut. Joo, mutta käytännössä siis mies, joka ei osannut sanoa ei, joka siis, no periaatteessa tuolla oma elokuva on muuten samanlainen. Antti Litja pääosissa, niin tuolla oma elokuva on muuten ihan samanlainen, eli se ei niin saa sanaa suustaan ja naiset kun puhuu, niin se on niin täysin hämillään. Katja sanoo, vaikka me mikä oikeasti rasisti oli, kyllä tämä hyväksyn kaiken tarpeellisen maahanmuuton. Niin, mä en itse kyllä ole myöskään rasisti, en millään tavalla. Että mulla on mielipiteitä ja näkemyksiä, mutta ei mulla ole silleen, että mä sorsisin ketään tai muuta tämmöistä rodun tai... No en edes uskonnon takia. Politiikka voi olla vähän semmoinen toisaalta, mutta sehän ei ole rasismia, se on pelkkää tervettä mielipidettä, kun poliitikkoja haukkuu. Eikö näin ole? Joo. Ja muistakaa arvoisat jäsenet, että myöskin ei jäsenet, vaan katsojat, että yläpeukkuja saa painaa. Tässähän ei taida ollakaan jäsenyyksiä, mutta tuossa on tuo Kofi-linkki, tuossa laitoin tuonne sattiin, niin siitä voi vaikka pistää kahvirahaa, jos siltä tuntuu. Ei ole toki pakollista. Mutta katsotaan, tuossa on eri mieltä islamismien hyväksy. Niin mehän ei puhuttu uskonnoista siinä mielessä, vaan henkilöistä, että jos joku on islamisti, niin se on eri asia kuin ääri-islamisti. Että pitää nämäkin muistaa, että omalla tavalla yksittäiset ihmiset helposti menee tämmöisen määrättyjen asioiden perässä, mutta ei ne välttämättä ole sen pahempia kuin muutkaan ihmiset. Että tämä on tämä hankala. Esimerkiksi venäläiset on ihan tavallisia venäläisiä suurin osa. Ei ne ole pahoja ja ahneita ja muuta, paitsi tietysti osa on, mutta niinhän se on joka maassa. Tällaiset kokoomus on ainoa puoli, joka ansaitsee maininnan ja sinunkin äänesi. No kokemus ei minun asioita kyllä aja, että valitettavasti Timeless. Se on siltä osin se peli menetetty, mutta ei sitä tee kukaan muukaan puolue, niin mä en äänestä ollenkaan. Se on se ainut tapa osoittaa mieltään pitäytyä äänestämisestä. Se on oikeasti ainut tapa. Jos sä lähdet äänestämään, niin sä oot mukana järjestelmään ja hyväksyt silloin, että siellä kokoomus voittaa tai joku muu. Eli älä äänestä, se on tapasi ilmaista, että olet eri mieltä tästä nykymenosta. Tuopponen sanoo, että rasismin ja kiusaamisen ylipäätään tuntuu määrittävän kokia. No näin muuten Tuopponen monesti on jo. Katja sanoo, että ei ole mitään kokoomusta, persut se, joka pelastaa, ei SDP. No persut on ainakin työttömiltä ja köyhiltä ja muilta vienyt rahat pois. Pelastuuko maailma siitä? No en tiedä. Yrityksillä annetaan tuet ja köyhiltä ja työttömiltä ja muilta viedään, vammaisilta viedään rahat, niin en tiedä pelastuu. Mikä siinä pelastuu? En tiedä. No ainakin yritykset pelastuu. Katja sanoo, että äänestäminen kannattaa aina, älkää uskoko hukkoa. Joo, kyllä minä olen sitä mieltä, että jokainen aikuinen ihminen tekee omat päätökset. Mutta se voi Katja olla nyt, että jos ihan rehellisesti sanotaan tässä, niin se voi olla näin, että perussuomalaisille tulee nyt kyykky tässä vaaleissa. Mä vähän epäilen näin. Varsinkin tämä nainen, mikä otti kommenttia tuonne pakolaisiin, niin se oli kyllä niin huono kommentti, että olisi ollut hiljaa. Ja joskus toivoo, että se Teemu Keskisarjakin olisi hiljaa, niin se olisi eduksi tuolle persuille. Ja, niin,
Purrahan teki sen virheen, kun se valittiin, se vilautti niitä saksia. Se oli kyllä paha virhe. Mun mielestä se oli erittäin paha virhe. Ja sitten kun nyt näkee, miten se vaikuttaa tähän normi-ihmisen arkeen. Mutta toisaalta sitten, jos sulla on hyvä työpaikka ja toimeentulo ja muuta, niin silloin voi olla kokoomus ihan hyvä vaihtoehto ehkä. Katsotaan, että IMF on sitten seuraava, jos ei taloutta saa kuntoon, sitten lähtee eläkkeet ja kaikki sosiaalituet. En mä usko, että nuo eläkkeet kyllä lähtee. Onhan Kreikassakin eläkkeet ja sosiaalituet, vaikka sinnekin puututtiin kovalla kädellä. Ei ne loppunut sielläkään. Taimessa, kokoomus voittaa, kun ei ukko äänestä. Anteeksi rehellisyyteni. Ei sillä ole mulle Taimessa mitään merkitystä. Mä oon niin monta vuotta tässä elänyt, niin mä oon nähnyt, että maailma ei muutu sama mihinkään suuntaan äänestykseen. On tätä samaa soopaa. Se vaan on. Katja sanoi, että se oli paha virhe, vaikka oli joukki. Mutta se ei kertonut sitä joukkina, se kertoi sen, no joo, ehkä se oli joukki, mutta se on toteutunut kyllä, Katja, se leikkuri, että siinä mielessä. Mutta nämä on vaikeita asioita, en mä oikein. Sen takia mua ei kiinnosta tuo politiikka. Niin. Vaikka tänään taas Seppo tästä puhuimme, mutta se ei tarkoita sitä, että jos mä puhun jostain asiasta, että mä oon ihmisen kiinnostunut asiasta. Onhan me tänään puhuttu esimerkiksi Timesin eturauhasvaivoista, mutta ei ne kyllä mua oikeasti kiinnosta, että en ole halukas tekemään mitään tutkimusta siltä osin, eikä se oikeastaan mua kiinnosta muutenkaan. Kun tässä vaan höpöttelen, ja muistakaa jälkikatsojat yläpeukkua. Myös jälkikatsojat, painosanalla myös jälkikatsojat. Mutta tosiaan niin ei se mua niin oikeasti kiinnosta, eikä tämä politiikka. Mikä mua oikeasti kiinnostaa tällä hetkellä? On muuten hankala asia, että mikä mua kiinnostaa. Täällä niin kiinnostamalla kiinnostaa, kun nythän teivos ravit ja mä en varmaan jaksa viitti mennä paikalle. Maksaa liikaa 53 €. Ai. Tuossa onkin muuten hyvä kysymys, että mikä mua tänä päivänä oikeasti kiinnostaa. Seppo saa saksikuvan oli Mikko Bergholmin lipsaus ja inside-huumori. Ei sitä ollut tarkoitus julkaista, paitsi Mikko oli eri mieltä. Mutta joo, onhan siinä Seppo sekin, jos meidän poliitikot tekee tuolla kaapissa tämmöisiä juttuja, niin onhan kyllä se kertoo jotain poliitikosta, oli sitten salaa julkaistu tai ei. Miksi semmoinen piti tehdä? Aika mielenkiintoista. Katja, niin sinua on alkanut kiinnostaa, onko mä tuhma ja yllätty? Mikä on alkanut kiinnostaa? Kun en mä tiedä, kiinnostaako mua oikein mikä. Sanotaan nyt, että oikeastaan tämä on kiinnostunut tehdä näitä aamulähetyksiä tai live tässä niin kuin höpöttelylive. Se on kyllä kiinnostanut nyt. Nyt ei ole sellaista pakkotekemistä. Ja varmaan sen huomaakin tässä, että ei ole väkisin väännettyä. Niin se ehkä kiinnostaa. Ja sitten ajeluvideoiden tekeminen, ne ehkä Katja kiinnostaa, mutta muuten ei politiikka kyllä kiinnosta. Taimsot Into Piukainen tekoäly kertoo, että ajattama ikuinen takuu etuherkuille ja muille kaluilleen. Joo. Ai niin, pöllönpoikasena. Pöllönpoikainen kai ei taida niillä vehkeillä sillä mitään paljon tehdä. Ei se kerkee, kärppä on kärppäinen. Katsotaan, että politiikka ei kyllä kiinnosta politiikkaa. Mua kiinnostaa ajeluvideoiden tekeminen ja nämä live-höpöttelyt tällä hetkellä. Olen mä näitä aika paljon tehnyt, jos olette huomannut, että 2 eri kanavalle puskenut näitä tulemaan. Ja se on omalla tavalla helpottanut myöskin näiden ohjelmien käyttöä. Mulla on nyt StreamYardissa tällä kanavalla loppu, mutta toisella on vielä käynnössä. Jos mä tarvitsen semmoista, niin mulla on käytössä, niin helpottanut elämää. Katja, tällä nyt yritä venkoilla, kyllä se politiikka selkeästi kiinnostaa. No Katja ei kyllä kiinnosta. Tässä lähetyksessä puhutaan, niin ei mua sen jälkeen kiinnosta. Kyllä se loppuu siihen se kiinnostavuus. Valitettavasti. Ei musta saa poliittista henkilöä. Mutta jos mä olisin politiikassa, jos se kiinnostaisi, voiko Katja näin ilmaista? Jos mä olisin oikeasti politiikasta kiinnostunut,
niin kyllä se puolue olisi silloin persut ennemmin kuin kokoomus. Kyllä mä sen rehellisesti sanon näin. Eli jos näistä kahdesta pitäisi valita, SDP se ei olisi kuitenkaan. Vaikka mä oon ikään ollut köyhä, mutta en tiedä tuoko SDP mitään rikkautta kenellekään, mutta jos mun pitäisi valita näistä kahdesta, kokoomus tai persu, niin kyllä mä olisin enemmän persu. Mähän olen tämmöinen keski- ylittänyt heteromies, lihaa syövä heteromies, niin eikä mulla vaihtoehtoja ole siinä. Ja ulkonäkökin, mua niin useasti sanotaan persuksi, vaikka en ole politiikassa mukana, enkä ole poliittisesti aktiivinen. Mutta mä tykkään liharuokaa, miehen ruokaa ja makkaraa on hyvä. Ai että se on hyvä. Tämän tietää jopa Piiparinenkin, jos siellä taustalla vaani. Makkara on kyllä yksi parhaita ruokakeksintöjä. Entisaika oli tämä lenkki, ostettiin semmoinen kiekura tuossa kaupasta ja sitä pidettiin päivän mukana ja oli se kyllä hyvä. Mä en tiedä, makkara ei ole kyllä enää niin hyvä, mutta kyllä sen kanssa vielä pystyy toimeen tulemaan. Mutta joo, jos vaihtoehdot oli nämä. Mitäs Taimesi, olisiko taas aika käydä pissalla? Kello on 2.17. Joko alkaa jo eturauhasta pakottaa. Tästä täytyy itsekin kohta muuten lähteä. Mä en ole käynyt. Ei mulla kyllä vessa hätäkään. Taisi olet Rautarunen oikeasti aktiivisesti kiinnostunut, täysin persuuntunut heterehko henkilö. Täysin persuuntunut. Tarkoittaako se Taimelle sitä, että peruttomasti persuuntunut? Onko näin? Mutta en mä ole siis persu, mä en mitään puoluetta kannata enkä äänestä, mutta jos näistä kokoomus ja persut pitäisi valita, niin kyllä mä mieluummin persut valitsisin näistä kahdesta. Se on kyllä paha, mä nythän mielistelen Katjaa, vaikka periaatteessa mun pitäisi olla Katjaan kanssa eri mieltä, mutta en mä tässä asiassa kyllä voi olla. Valitettavasti olen pahoillani. Ja tuliko musta nyt tämmöinen samanlainen kuin Timelessista, että mies, joka ei osannut sanoa ei. Käviks mulle nyt Timelessit tässä? Saatana. Paha juttu. Mutta en mä nyt väkisin viittu olla eri mieltä kuitenkaan. Ja muistakaa, arvoisat katsojat, että huomenna tulee ajeluvideo ja ylihuomenna tällä kanavalla. Ja nythän tuolla on nähtävissä toi Härmälän ratikka-ajelut ja onhan se mielenkiintoista, että sekin, jos et ole käynyt muutamaan vuoteen tuolla ajelemassa, niin on vähän muuten maisema muuttunut. Taimes, että onneksi et ole äänestäjäksi sopivasti kiinnostunut. Niin. Enkä mä usko, että Taimes siinä mitään merkitystä yhdellä äänellä on, että ei sillä kyllä ole mitään merkitystä. Eikä 10:lläkään. Että sehän se politiikassa ne menee silleen valtarakenteiden mukaan vuosikymmenistä toiseen, että ei siellä mitään uutta. Ja persut on pari kertaa vähän yrittänyt, mutta huonolla menestyksellä. Ei ole maailma muuttunut. Se on vaan, kun siellä on muita puolueita, yksi puolue ei voi tehdä mitään. Se on niin ylivoimainen tuo ääniryöppy ja ei Suomen kansalta semmoista tule. Nythän SDP on paljon kosiskellut näitä maahanmuuttajia ja vihreät. En luule, että sieltä tulee niille uusi nousu, mutta sopii vähän epäin. Erittäin hyvin, sä oot Kekkonen ja se aikoinaan tiesi. Älkää päästäkö kokoomusta hallitukseen, sillä se tuhoaa tämän maan. Sanoko Kekkonen noin? Okei. Mutta kyllä nyt nämä on osannut tuota nämä muutkin puolueet, ettei kai siinä mitään. Hyvin on osannut kyllä. Keskustapuolue ja vihreätkin on osannut kyllä aika hyvin ja SDP tuhota, että siltä osin. Mutta se on tämä politiikka tämmöistä. Mutta joo, kyllä mun täytyy nyt lähteä huimiin seikkailuihin tästä ja valmistautuu lounaaseen, päivän lounaaseen, että mukavaa päivänjatkoa kaikille ja mukavaa perjantaita ja ottakaa rauhallisesti viikonloppuna. Saattaa olla, että lauantaina voi tulla lähetys, mutta en varmaksi sano. Se tulee sitten tuonne Rautarunnari-kanavalle, jos mä teen sen, mutta en nyt varmaksi sano.
Katsotaan nyt, kun mä laitan tämän kiinni, niin miten on intoa sitten uudestaan avata tämä tietokone. Ja mä lähden keskittyä syömiseen ja yritän motivoida itseni kuntosalille. Nyt on vähän heikot hetket siinäkin. Mutta joo, kiitos kaikille ja mukavaa päivänjatkoa.